GM Tammenpää, toinen kausi on alkamassa Edmontonissa. Tavoite on saada Connor McDavidille uran ensimmäinen Stanley Cup. Ja tässä on tämä franchisein säännöt. Meillä on 8 kautta aikaa, eli vielä 7 kautta voittaa McDavidille se kannu. Ja jos se ei onnistu, mä vedän Benny hypyyn IRL:ssä. Mä siis pelkään korkeat paikkoja. No joo, mennään eteenpäin. Tradeja vaan trade-blogilta, eli tradeja vaan pelaajista, mistä muut jengit haluaa luopua. Valmentajapudjetti ei saa ylittää, että meillä on niin säännöt pysyy samana verrattuna muihin. Apulais-GM, muuthan GM ei myöskään pysty ylittää sitä budjettia. Sitten loukkaantumista päällä, vain playoffeissa, toi on aina, ja ei heti sainattujen UFA-pelaajien, eli vapaiden niin kuin free agent-pelaajien treidaamista ennen deadlinea. Ettei käy silleen, että mä sainaan jonkun pelaajan vaan sen takia, että mä treidaan sen heti. Eihän se sitä ei ikin tapahdu ja en mä sitä ennenkään tehnyt, mutta se on vaan sääntönä nyt tässä. Sitten mennään. Tämän live yhteistyökumppaneina toimii Ense eSports ja Logitech G, joka kulkee mä käyttänyt pitkään mun sisällössä. Ja tällä hetkellä Logitech G-Plays-tarjouksia löydät tuolta linkistä -40% Logitechin nettisivulta ja Easy4Eki-koodilla -5% päälle. Sitten tulee vähän kotiin päin myös. Messissä myös Red Bull, se kappi komeilee. Red Bull antaa siiveet. Sekä Power. Mä oon käyttänyt Powerin Scepter PC:tä nyt tämän vuoden ajan ja toiminut loistavasti. Messissä myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät tuolta deskistä. Toinen kausi Edmonton Oilersin franchisea. Eka kausihan loppui siis totaaliseen farssiin. Me oltiin konferenssifinaaleissa Coloradoa vastaan ja sitten ratkaisevalla hetkellä siis Connor McDavid loukkaantui konferenssifinaaleissa. Sille me ei oikein voitu mitenkään vaikuttaa tuohon ensimmäisen kauden tulokseen, eikö niin? Miksi toi chatti näkyy tolleen niinku? Kato, se on ihan haaleena tuolla. Korjataan se kohta. Simuloidaan eka varaustilaisuuteen. Mitä chatille kuuluu ensinnäkin, ja mitä luulette, miten käy tänään? Tosiaan konferenssifinaaleihin ekalla kaudella käydään kohta läpi sopimustilanne, mitä meidän pitää nyt tehdä täällä Edmontonissa. Mä sen verran sanon, että noi meidän isot pelaajathan on jo kiinnitetty, että ei ole mitään isoja hankintoja, mutta vähän nyt palkkakattoa auki ainakin kakkos-kolmos ketju. Ja kattokaa, Ivar Stenberg olisi tämän vuoden draftissa se ykköspikki. Ja Gavin McKennakin on täällä. No itse asiassa joo, en tiedä kumpi menee ykkösenä, McKenna vai Stenberg. Katsotaan muuten EA:n mielestä kumpi menee ensimmäisenä. Tää on ihan mielenkiintoinen. Nyt ennen kuin mennään pidemmälle tässä, niin mäpä laitan ton chatin vähän paremmin. No niin, nyt se on vähän paremmin. Onko se vähän pieni? Onko se vähän pienellä tuolla toi chatti? Pitää toikin fiksata tossa kohta. Alright, katsotaan. Stenberg vai McKenna ensimmäisenä. Mielenkiintoista nähdä, mitä EA ajattelee. Ja totta kai eläkkeelle jääneet pelaajat aina kauden jälkeen. Katsotaan, onko täällä isoja nimiä. Rahantuloa ei voi estää! Ai! MP Vegas Stanley Cup-finaaliin. Voi herra jumala. Niko, kiitos 2 eurosta. Siis mun pahin pailejainen oikeesti. Jos lännestä joku jengi olisi halunnut finaaliin, niin se olisi ollut Vegasi. Ja siis jos on Vegas Montreal, niin se olisi yksi hirveimmistä finaaleista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Joo, ei mitään. Olen onnellinen Mitch Marnerin puolesta. Yes, Brent Burns lopetti. Ei ole muita isoja lopetuksia. Enroot maalissa. Yes, ja eteenpäin. Seuraavat peliuransa lopettaneet pelaajat ovat kykyetsijöitä. Joo, se meitä ei ihan hirveästi kuitenkaan kiinnosta. Font size, katsotaan. Menikö chatti nyt isommaksi, mä teen noin? Katsotaan nyt, mitä tapahtuu, kun mä laitoin tuon. Noniin, mennään varaustilaisuuteen. McKenna vai Stenberg? Hei, nyt iso kysymys chatille. Kumman te ottaisitte, nyt se on vähän liian iso, laitetaan vähän pienemmällä. Kumman te ottaisitte draftissa, jos te varaisitte? Kyllä mä kattelin Stenbergin eilen oikeasti, se maali Tsekki tai Slovakia vastaan oli aika kiva, ja muutenkin mun mielestä Stenberg on näyttänyt tosi hyvältä. Se on sääli, että McKenna ei tullut noihin kisoihin. On tässä saatu vähän vertailua, mutta nyt me ei saada sitä valitettavasti. Stenberg, McKenna, Ivar Stenberg. Kyllä mä luulen, että suuri osa ottaa sen McKenna ihan potentiaalin takia, mutta ei Stenberg tee kyllä helpoksi valintaa. Katsotaan nämä ekat pikit nyt. Stenberg, McKenna ja niiden overallit kanssa. Stenberg menee ykkösenä. Molemmat on huippuoveralleja varmaan. Joo, ne on ihan samoja pelirakentajia, sama pelipaikkaa, sama huippu kokonaan, tai
huippupotentiaali. Seurataan vähän tässä franchisessa, miten nämä kehittyy. Meillä on nyt tää huikea rosteri, missä on siis varmaan kaikki mahdolliset prospektit luotu niin kuin seuraaville vuosille. Niin täällä pitäisi muitakin olla, tiedätkö, kärjessä. Verhoff eliitti suuri. Ja sen lisäksi niin ei ollut muuten eliittipelaajat. Ei niin hyvät tasoinen drafti. Ja meillähän on tosiaan nyt kakkoskierroksen valinta, eikö niin tällä vuodella? Katsotaan, saataisiko me naulattua. Edmontonille ei ihan hirveästi prospekteja ole, eli jokainen prospekti, mitä me vaan niinku ikinä voitaisiin saada, niin olisi kyllä kotiin päin. Okei, eliitti suuri, pieni tää voisi olla. Tää on paha nyt, kun meillä ei ole kauhean hyvää scouttia ollut ekalla kaudella. Se ei ole mitään uutta täällä. Eli cover eliitti suuri, sitten on top 6. Eli joko me otetaan 3/4 scoutattua, eli lähes varma top 6 suuri, tai sitten ei ollenkaan varma eliitti suuri. Mä otan tämän vähän varmemmin top 6 suuren. Tää on ainakin top 6, mä luulen. Top 9 suuri. No ihan ok. Tosta voi tulla semmonen 85. Bukatsjövi. Onkohan aito prospekti? Chatti voi kertoa, onko aito. Rahantuloa ei voi estää! Vegas-finaalissa tän takia Maano parempi Voi jumalauta. Älkää lähtekö niinku saman tien rakepeittää mua. Kiitos Aiskofi 2 eurosta. Ei oo Marner parempi kuin Matthews, sit valot päälle. Siis joo, Marner on dominoinut kyllä. Täytyy antaa propsia Marner. En mä nyt ole niin suolainen, että mä en väitä mitään muuta, että se on dominoinut playoffeissa. Mä voin samaan aikaan sanoa, että toi ei olisi ikinä tapahtunut Torontossa. Täällä on muuten seuraava 3. rundillakin top 9 hyökkääjä. Kolmoskentää ei ole potentiaalinen, niin on itse asiassa, mä oon ihan tyytyväinen tohon, ja eihän meillä muita pikkejä nyt oo. Meillähän meni vähän varausvuoroa just kun me hommattiin veskarit viime kaudelle ja Olesiak pakistoon ja tämmöstä, että aika tämmönen hiljainen ensimmäisen kakkoskauden kesän varaustilaisuus. Kysytään vielä chatilta, kumman ottaisitte? Eli eiks nyt on aika hyvä nyt on aika hyvä kokonen toi chatti tuolla. Stenberg vai McKenna? Mutta se on vaikea, tiiäksä. Toinen nostaa osakkeet tuolla tai tuolla kisoissa, aikuisten kisoissa 18-vuotiaan Ruotsin parhaat pelaajia, toinen ei oo siellä. Mutta samaa teki Kaapo Kakko, samaa teki Laine. Muistatteko, samalla lailla dominoi silloin, sama ikäisenä. Matthews ei silloin ollut kisoissa ja homma toimi. Alright, meidän kaikki, muistakaa, että meidän budjetti, meillä on nyt sääntö tässä franchisessa, että me ei saada ylittää coach-budjettia. Alright? Mun mielestä se on ihan hyvä sääntö, kun se bugittaa sillä, että sen yli voi mennä, ja sitten eihän noin muutkaan gameat mene sen yli. Niin se on ihan jees. Ehkä mä en solmin näitä AHL-coacheja, koska me pysyy se budjetti. Ja meitä ei ikin kiinnosta toi AHL-joukkue ihan hirveästi. Ja meillä on tosi hyvällä sopparilla, siis 1,3 milliä, tosi hyvillä soppareilla vielä coachit. Ja hyökkääjä coachi ja apuvalmentajakin A-. Eli niinku todella hyvää valmentajaa. Ja nyt voidaan katsoa nämä kykyjen etsijät kuntoon. Kun mennään ensi vuoden draftiin, jos tästä tulee pidempi franchise, tähän loppuu silloin kun McDavid voittaa kannu, eli tämä voi loppua tähänkin franchiseen. Mutta me tarvitaan sitten scoutteja drafteja varten, että meillä kehittyy toi prospect pooli tuolla jatkuvasti. Eli mä poistan nämä meidän NHL-scoutit. NHL-scouteillahan ei tee siis niinku yhtään mitään. Ne on täällä sitä varten, jos mulla olisi se asetus päällä, että kaikki overallit olisi piilossa, niin sit mun pitäisi kauttaa niinku muitten overalleen. En mä tiedä, haluaisitteko te nähdä sen joskus, että meidän pitäisi kauttaa NHL-pelaajankin overalleen. Mutta kaikki tietää ne aika hyvin. Eikö se menisi järkeväksi silleen niin kuin jossain vaiheessa, kun pelaajat kehittyy ja et tiedä, mutta en mä tiedä, se olisi kyllä aika raas, se menisi aika pitkäksi. Mutta siis mä tykkään aina vähän jokaista franchisesta tehdä erilaisen, niin kuin tiedätte tällä säännöillä, niin ehkä niin kuin jossain vaiheessa se voi olla hyvä. Jännästi vapauttaa Marnerin pelaamista, kun ei tarvitse pelata faneilla tappouhkauksia. Joo, no se on kyllä, täytyy sanoa, että Toronto-fanit kyllä, joo, samaa mieltä, ei Marnerin kohdeltu hyvin kyllä Torontossa, ei sen puoleen. Siis se, mä sanoisin, kun se trade tapahtui, varmaan hyvä molemmille osapuolille. Kyllä Torontonkin he piti tehdä jotain, oikeasti. Se, että se dominoi tuolla Vegasissa, ei meinaa sitä, että se olisi dominoinut Torontossa. 8 vuotta playoffeissa samaa tuolla Torontossa, niin kyllä se on vaan semmonen juttu, että siitä oli luovuttava. En mä itse asiassa AHL-skauteillakaan tee mitään, poistetaan nämäkin. Saadaan kaikki
Mä katon nämä scoutit läpi ja sit mennään kattoo toi meidän sopimustilanne. Nyt mennään rauhassa kerralla. Tässä on isot panokset, Benji-hyppy. Nyt mä en kuse tätä hommaa oikeasti. Nyt ei vedetä mitään juostenkusteen. Mä nyt sanon, että yleensä juostenkuste, mutta niinku... mä en oo Benji-hyppyä tämäkään. Se olisi oikeasti ihan kammottavaa. Olisi kyllä varmaan hyvä kontsa. En oo korkeiden paikkojen ystävä nimittäin. Saadaanko me tähän kykyetsiä, palkkakykyjetsijöitä? Me ei varmaan vielä voida muuten palkata, meidän pitää mennä sinne free agency. Joo, niin se muuten varmaan on. Eli solmitaan jatkosopimuksia. Näin, lopeta kysely. McKenna 58%. Joo, aika jopa, no en mä tiedä, aika sama mitä mä ehkä odotin teiltä. Vedonlyöntihän sanoo, että se on joku 88%. Hei, come on, Connor McDavidista on tullut 99 overall ja Draisaitl 97. Jos me ei näiden kahden avulla saada kannua, niin ei herran jumala. Hei, McDavidille ei ole no move clausea. Ihan niinku sillä olisi merkitystä. Lähdetäänkö siirtää? Siis tilannehan on nyt se, katsotaan meidän isoja soppareita. Niin ainoat mitä me voidaan siirtää on Volman, Bouchardi. Volmani pitää siirtää, hei 84 overall 30-vuotias. Edmontonhan on just tehnyt tän diili. Ei me voida 7 milliä maksaa 84 pakille. Semmoselle perus OK kakkospakkipari äijälle. Ei missään nimessä. Siis ei vaan voida. Bouchardi, mitä chatti on mieltä? Tuleeko Evan Bouchardin kanssa kannu? Mitä luulette? Siis tässä on, jos me halutaan palkkakattoa enemmän, niin Bouchardi on semmonen, mitä me voidaan miettiä. Mutta Bouchardillakin on ihan hyvä diili, 10,5 milliä. Oli tällä kaudella IRL:ssä niin kuin ihan Norris-suosikki. Katsotaan muuten, mitä se pelasi viime kauden. Niin 66 pistettä plus 10. Joo. Ja playoffeissa 12 pistettä. Bouchardihan on meidän ykköspakki tällä hetkellä. Mutta katsotaan nyt diilejä, mitä meidän pitää solmia. Mennään ihan overall. Eli Adam Henrique on meidän korkein overall. Vapaa agentti, 37 pistettä viime kaudella plus 1, 6 pistettä playoffeihin. Olisi täydellinen semmoinen kokenut kolmoskentän pelaaja. Mä haluaisin kyllä pitää sen ja kato. Henrique haluu voittaa. 2,4, tää on aivan stiili, hei. 84, 85 overall pelaajasta vuodeksi. Siis ihan sairas. Viekö Suomi tsekkiä huomenna? No viekö? Ei ole itselle yllätystä Vegas-finaalissa. No joo, mutta ei olisi Vegas voittanut Coloradoa, jos Colorado olisi ollut terve. En usko. Siis kävi kyllä Coloradolla kävi aika huono säkä loukkeen kanssa, mutta niin kävi niiden vastustajalla Minnesotallakin edellisellä rundilla. Että toi NHL playoffitkin on niin oikeasti tosta terveydestä kiinni. Mutta kyllä Vegas on parantanut koko aika. Murphy, top 4 pakin rooli. Katsotaan meidän pakkitilanne nyt vähän tarkemmin sitten. Eli meillä on täällä Bouchard, Ekholm, Nurse, Volman, Murphy, Olesiak, YKK, 56. Me saatais sama pakista takas kuin viime kaudella. Mutta Wallmanista me eroon. Sanotaan näin, että mä solmin kaikki muut ja sit Wallmanin tilalle me otetaan joku. Se on ihan selkeä. Murphykin. Me ei voida kolmospari äijälle. Chatti maksaa 4,6 milliä. Mä annan Murphyn kävellä. Nurse Wallman. Joo, me ei voida maksaa 5 milliä kolmospari äijälle. Se ei vaan niinku, se ei ole voittava tapa. Mitä se ole siellä? Paljon se pyytää? Oh my god. Luovuttiin asseteista ekalla kaudella, saatiin Olesia. Kattokaa paljon se pyytää. Oho. Okei, nyt on paha tilanne. Meidän pitää varmaan Olesiakistakin luopua. Ei me kolmospari äijille me ei voida maksaa 5 milliä. Ekholm tienaa oikeasti 4 milliä meidän ykkösparissa. Tää ei vaan niinku... Siis tää ei Olesia, tää ei käy päinsä. Keskustele niitä. Jaa, keskustellaan. Bouchard on hyvällä diilillä. Ei tule... Vai tulee kannu Bouchardilla? Kamo. Oisit siirtänyt sen draftissa. Ei ollut mitään syytä. Noniin, katsotaan. Neutraali. Se on kyllä tosi kiinnostunut tästä seurasta. Olesiak haluaa jatkaa. Hei, nyt pitää Olesiak, joku pitää nyt saada tähän. Eli joo, 3 vuotta ja tuutko neuvottele. Meidän pakko löytää tiimiystävällisempi palkka. Siis 1,5 milliä me tarvitaan Olesiak sulta pois. Arvostan neuvottelua, mutta se ei täytä odotuksiani. Ei. Kyllä nyt on semmonen juttu, että me hommataan meidän kolmospari uudestaan. Mua nyt ärsyttää, kun vähän niinku Olesiakista annettiin jotain tässä viime kaudella, mutta mä en vaan tuhlaa mun palkkakattoa tuohon. Statsni RFA, joo ehdottomasti. Se on ainakin, jos tulee vaikka low-key playoffeissa, niin hyvä scratch-pelaaja. Siihen niin. The franchise, jossa ei ole palkkakattoa, mutta ei näe kokonaisuuksia. Toi oli ihan sairas. Toi oli aika villi idea. Mutta niin, onks tossa sit mitään järkeä? Ne vois kauttaa kuitenkin. Eli
Ei, meillä ei ole muita soppareita tehtävänä. Meillä on täällä aika lailla niinku, ei mun tarvii solmia. 21-vuotias 70 verran. No mä solmin top 6 potentiaalipakin. Ehkä sit joku päivä tulee jotain. Voi siellä farmista ilman coachia vääntää. Ei, meidän prospect pooli on niinku aivan nolla. Täällä on joku top 4 pakki. Ei herran jumala. Ei ole kyllä tulevaisuutta niinku tässä jengissä. Tää on yllättävän vaikea tää Edmonton. Siis totta kai hyvä joukkue niinku aloittaa, mutta aika lukossa on niinku movit. Mut sulla on Connor McDavid ja Leon Draisaitl ja Bouchardi. Niitten kanssa pääsee kyllä aika pitkälle. Emil Vinni. Joo, ei anneta Vinnin kävellä. No niin, katsotaan paljon meillä jää palkkakattoa. Mennään päivällä eteenpäin. Paljon meillä jää palkkakattoa kesästä. Henrike hyväksyy, loistavaa. Vinni hylkää. Teillä ei ole enää tarpeeksi kokoonpanopaikkoja. Aha. No ei mitään. Aloittava veskarin potentiaali. Ei oo kokoonpanopaikkoja. No ei herran jumala. Mä puran tänään ja pelaajasopimuksen. Joo. Ei sä tiedät vaan. Se ei tienakaan mitään, niin se ei maksa ihan hirveästi. Ja sit mä solmin Vinniä. En mä nyt Vinni anna kävellä. Hyväksyy tarjouksen. Meillä on hei 11 miljoonaa chatti kesällä. Ihan hyvä. Vitsi kun jengi huutaa tuolla Marneria tuon chatin. Se on se. Porukka laittaa DM-mäkin. Mitä mieltä Marner finaalista? No mitäköhän mieltä? En mä siitä tykkää. Perkele. Kumpi sun mielestä menee finaaliin, Carolina vai Montreal? Kyllä Carolina. Ei Montreal voi taas selvitä oikeasti. Hirveetä selviämistä ollut. Ajoittain pelannut hyvin, mutta 2 BO7. Niin mä sanoin, että ei ehkä Tampaa niitten olisi pitänyt voittaa. Buffalo vastaan Game 7 jatkoaika. Nyt 2-1 häviöllä. Katsotaan. Alright, päivä vielä eteenpäin. Eilen oli tuomarifarssi. No. Siitä ei tuomareissa ollut muuten mitään, paitsi me olisi pitänyt saada YV ja sit laitotaakkaukset loppuun. No niin, kiinnitetään vapaita pelaajia. Mikä on tilanne? Ansei Kopitar on vapaa-agentti. Meillä on nyt 11 milliä, hei. Ja meillä on se Wallmanin diili. Ehkä me aloitetaan sillä, että me siirretään se Wallmanin diili. Okei, se on ihan eka. Me saadaan paljon palkkakattoa silloin aikaiseksi ja me ei tehdä Wallmanilla oikeasti tuollaisen diilillä loppujen lopuksi mitään. Mikael Granlund. Kato, jos me haluttaisiin vaihtaa 7 milliä 7 milliä, on mahdollista. Mikke hyökkäykseen, ei niin huono idea. Ei niin huono idea. Taylor Hall dominoinut playoffeissa tällä kaudella. Siis täällähän on hyviä moveja. Ja näähän on nimenomaan pelaajia, mistä muut haluaa luopua, kun ne tarjoaa näitä niinku suoraan mulle. Menee sääntöjäkin mukaan. Haali. Toi Mikke Granlund on kyllä mielenkiintoinen, mutta niin on Taylor Hallikin, koska Taylor Hall ei tienaa kauheasti ja mä saisin 3. kierroksen varauksen. Jengi haluu Wallmania. Okei, Wallmanin luotetaan. Taylor Hallin rooli on 3. kentän hyökkääjä. Tässä olisi meille niinku entinen Hart-voittaja, miettikää. Oliko se tää kausi? 93 pistettä Devilsissä. 37 pistettä viime kaudella. Alright. Joo, toi oli mielenkiintoinen. Katsotaan se Mikke Granlundekin. Mutta tämän vuoden free agent-klassi ei ollut niin hyvä. Eli periaatteessa toi Miken 7 milliä, niin voisi olla ihan ok. Siellä oli kyllä Kopitar tarjolla. Kopitar ei lopettanut vielä tässä franchisessa, toisin kuin IRLs. Mutta Mikke on vaan 83. En mä 83 voi maksaa 7 milliä. Teki kyllä 60 pistettä, että silleen Mikke olisi ihan mielenkiintoinen. Ja Mikellekin kannu olisi kyllä aika hieno tarina, mutta ei kyllä Mikke. Ei kyllä Mikke. Ota Hemmingi. No Hemming olisi prospekti. Top 6 potentiaali. Eli kakkoskentä laituri, suuri potentiaali. Aika hyvällä potentiaalilla. Sori, tää on Oskar Hemming. Joo. Siis onko Oskar Hemming aito prospekti? Onhan se nyt oltava. Oskar Hemming. Oskar Hemming. On. Niin, se pelaa NCA:ssa. Yes. Alright, no tää olisi ihan mielenkiintoinen trade. Saatais prospekti. Mä itse asiassa vähän tykkään tosta ideasta. Me saatais suoraan cap spaceikin. Otetaan toi. Mä tykkään tästä. Mä ehkä mieluummin otan Hemmingin prospektiksi. Top 6 suuri on itse asiassa aika hyvä potentiaali. Ja sit me otetaan se tosta noin. Yes. Ja meillä on nyt tällä hetkellä joku 18. Meillä on 17 milliä palkkakattoa. Trevor Segras. 12,6 milliä. Pyytäis 12 vuotta. Mihin me nyt mennään? Miten päin me mennään? Otetaanko me suoraan Kopitar, otetaanko me Segras vai mennäänkö me enemmän niin kuin syvyys edellä? Mitä chatti on mieltä? Käytetäänkö me syvyyteen meidän sopparit?
Joka vuosi on Stanley Cup edellä. Meidän hyökkäys tällä hetkellä. McDavid, Draisaitl, Hyman. Siinä on 3. Hopkins, Henrike, Frederick. Me tarvitaan ainakin kakkoskenttään parempaa äijää. Mä sanoisin, että ainakin 1 hyökkääjä tarvittaisiin semmonen niinku starbo. 3, 4. Tässä on 6, 2 kenttää. Ja tässä on Savoy, Podelskin, Janmark, 3 kenttää. Howard. Me tarvitaan ainakin 2 hyökkääjää. Alright. 2 hyökkääjää ja sitten se 3 pakkia. 2 hyökkääjää ja 3 pakkia. Siinä on nyt tilanne. Okei. Syvyys edellä, syvyys. Joo. Kyllä se on, meillä ei ole rahaa Segrasiin, koska me tarvitaan, tiiäksä, me tarvitaan 3 pari, me tarvitaan 3 hyökkääjää. Mutta me tarvittaisiin joku kakkoskentän laituri. Keini on kyllä ihan sairaal diilillä, hei 3 miltsiä. Come on Evander Kane, paluu kotiin. 3,5 milliä 2 vuotta. Aika kiva. Annetaan vähän, joo, me voidaan vähän antaa ekstra, niin se tulisi vielä. Koska se pyytää muutenkin tosi vähän. Evander Kane olisi iso. Yes. Sitten lisää hyökkäjä. Tarvitaan pieni diili. Jamie Benn pyytää 3,9. Se on ihan ok. Riley Smith. Just semmonen pelaaja, jota me tarvittaisiin. Sillä on kokemusta Vegasista Stanley Cup runeesta. Eli Riley Smith isolla playoff-kokemuksella pelannut aika hyvin playoffeissa. Mä jopa laittaisin tähän Riley Smithiin kiinni. Siinä olisi meille 2 hyökkääjää saman tien. Riley Smith näyttää tosi hyvältä. Mä tykkään tosta playoff-kokemuksesta kanssa. Noniin, Riley Smith 3,6. Saadaan se heti kiinni tohon. 84, hyväksyy tarjouksen, jep. Keinin vastausta piti vielä odottaa. Ja me tarvitaan pakit. Nyt pakit, eli 82. Vitsi, on kyllä, siis pakit pyytää paljon. Pakit pyytää aina franchiseissa enemmän kuin hyökkäät. Se on joku juttu. Mutta mä ottaisin melkein vaan pari tämmöstä 80. Säästäisin ehkä tässä rahaa. Vai mitä chatti? Laine ylivoimaan pulju. Mitä siellä? Liveäkö Suomi tsekkipeli? Totta kai kaikki Suomen pelit, paitsi pronssipeli, jos sinne menee. Siihen mulle ei riitä into. Jensen voisi olla 35-vuotias, 82. Se on paras overall näistä, jotka pyytää vähän vähemmän. Ja puolustava pakki. Me tarvitaan kyllä puolustava pakki. Eli Jensen 3. pari, 1 vuosi, 2,575. Ihan täydellinen. Hyväksyy saman tien. Sitten vielä 1 pakki tarvitaan. Eli vasen pakki. Olisiko Nick Leddy? Ledillähän on kanssa, eikö se voittanut Stanley Cupin tuolla? Ei voittanut, niin ei se silloin, ei se 19 ollut tuolla St. Louisissa. Miksi mä muistin, että se olisi ollut? Niin se pelasi Islandersissa. Torontossa tässä franchisessa viime kauden. On kyllä aika paljon, niin kuin Chicagosta se oli playoff. Chicagossa on voittanut kannu. Okei, Nick Leddy, siinäkin oli Stanley Cup. Semmoinen kokenut Leddy. Aika kiva, mä tykkään kyllä Nick Leddystä. 35-vuotias, ja se on hyvä, että on kokemusta. Tarvii playoffeihin kokeneet pelaajia, tiiäksä. Anaheim franchises meillä oli sääntö, että ei yli 30. Me ei ikinä saatu tämmösiä. Me ei saatu näitä. Me ei saatu just kokeneet pelaajat. Kokeneet pelaajat suorittaa playoffeissa. Yes, ja me tarvitaan vielä 1 hyökkääjä. Mielellään. Hei, Eeli Tolvanenhän. Niin, tää oli meillä. Mä muuten annoin tää kävellä. Täällähän oli soppari muuten katkolla. Mä en muuten solminut tätä jatkoa. Solmitaanko me Eeli takaisin? Se pyytää vaan 3 milliä. Se ei kyllä oo. Ja tai Kori perillä Stanley Cup. Kori peri takaisin. Ai että, vuodeksi päärynä. Chatti, saatte päättää. Tää on aivan chatin päätös. Perri vai Tolvanen takaisin? Se on 2. Ai sanoinko mä 2 hyökkää ja 3 pakkia? Niin, ja tarvitaanko me. Ei kun niin se Wallman. Ei kun joo, sori, me tarvitaan vielä lisää pakki. Totta, oot oikeas joo. Me tarvittais melkein joku vähän parempi äijä. Päärynä Perri. Mä laitan tuohon. Mä solmin kyllä jommankumman niistä, koska meillä on palkkakattoa. Mä kysyn, kumpi? Tolvanen vai Perri? Ai että. Päärynälle Stanley Cup olisi kyllä hieno. Ratko Kydas. 1 vuosi 6 milliä. Siis nää pyytää ihan sikana nää top 4 pakit. Mut en mä nyt Ratko Kudasta ota mun jengiä. Jos ei olisi Matthews ei vetänyt polvella, niin mä olisin voinut harkita. Mut siis jotain respektiä mulla on totakin ajaa kohtaa. Mä en niinku myy mun sielua tämmösillä. Nikishin olisi loistava, mut se on RFA. Suusi. Mä haluaisin melkein 1 vuoden soppari. Luke Shen. Just joku tämmönen. Mut riittääkö jos meillä on 380 overalla pakki? Meidän on pakko saada joku parempi pakki. Ehkä se voisi olla tradekin kautta sitten. Mut meillä olisi kyllä rahaa kaudeksi. Siis Kudas on ainoa, joka ottaa vuoden diili. Oi jumalauta. Oisko se Murphy ollut?
Ei se kyllä oo. 33-vuotias. Täällä olisi Trubakin isolla diilillä. Puolustava pakki. Siis Trubasta voisi vähän maksaakin, mutta 6 on niinku maksimi. Ilman lauseket. Mä saisin sen kyllä siirrettyä. Come on Truba, haluisitko sä tulla? 6 milliä. Jes, lähdetään kokeilemaan. Katsotaan mitä jengi. Se on 50-50 Tolvanen tai Peri äänestyksessä. Okei. Tää jengi ei tiedä mitä ne haluu. Peri, niin täällä on Pate Lainekin. Mut Pate tienaa 5 milliä. Ei me Pate on ollut meidän franchisessa niin monta miljoonaa kertaa. Mä otan nyt Kori Peri vuoden sopparilla. Se tulee saman tien tosta. Näin. Mä otan Kori Peri. Mä teen oman päätöksen. Nyt on niinku anti-suomilaiset. Nyt ei ole onks yhtään suomalaista nyt joukkueessa. Mennään päivällä eteenpäin. Katsotaan ketkä solmii. Tarvitaan pari päivää mennä tässä näin, niin nähdään. Siis joku Alex Tukki olisi mielenkiintoinen, mutta ei vaan riitä palkkakatto, kun haluu solmia. Truba hylkää. Okei, no mut siis ei ole katastrofi. Se olisi ollut muutenkin vähän ehkä ikävä diili. Evander Kane, se olisi ollut vaan vuoden vähemmän itse asiassa kuin se Wallmani. Kane hyväksyy. Yes. Oliko jotain muita vielä, jotka ei ollut? Niin meillä on 6 milliä siihen pakkiin. Muut on hyväksynyt. Ehkä me nyt solmitaan joku hyvä diili ja sitten me lähdetään niinku tradeen kautta. Luke Shen 36. Me mennään isolla kokemuksella. Luke Shen. On Perriä, on Shenniä, on Evander Kanea. Nyt on vanha joukkue, herran jumala. Näin, siinä oli muuvit kesälle. Mitä ootte mieltä? Ja mulla jäi 4 milliä palkkakattoon. Eli meillä jäi tehtävää nyt sitten kauden alkuun. Katsotaan muuten vaihtoblokkia, että onko täällä muissa jengeissä kiinnostavia pelaajia. Granlund olisi muuten hyvä, mutta 7 milliä ei ole hyvä. Ja veskari. Totta. Hei totta, mä en kattonut. Ei vitsi, mä unohdin kattoo vapaista pelaajista maalivahit. Ootte oikeassa. Täällä olis Bobby, mutta Bobby tienaa 8. Bobby, joka on voittanut tämän meidän joukkueen ennen mun aikakautta 2 kertaa Stanley Cup-finaaleissa. Voi Bobby, pyydät 8 milliä, on mielenkiintoinen. Vähän tarvis palkkakattoa lisää. Mielenkiintoista. Mennään kattoo. Mua kiinnostaa nyt, onko vaihdettavissa pelaajissa pakkia tai onko täällä maalivahtia. Siis Gostisbehere, vuoden diili 3,2 milliä. Ei me tätä parempaa. 52 pistet viime kaudella. Siis ihan super. Ehdottomasti Gostisbehere sisään. Ei maksakaan niinku oikeasti paljon mitään. Ja. Meillä on nyt pakki. Mä voisin se Shenni jättää just scratch-pelaajaksi, jos tulee loukkei. Just solmittiin se. Meillä oli toi Ledi. Just solmittiin Jensen. Mulla on se sääntö, että mä en just sainattuja pelaajia voi treidata. Just tämmöisten tilanteiden takia. Että eihän kukaan saina pelaajaa ja sit treidaa sitä oikeesti. Pitäisikö meidän vaan antaa joku draft-pikki tosta suoraan? Gostisbehere olisi kyllä aika hyvä. Siis ihan oikeesti. Meillä on se palkkakatto kuitenkin. Et mitä jos te otatte vaan, meillä ei ole ensi kaudellekaan meidän ykköstä. Mitä jos ne ottaa vaan ensi kauden 2 Gostisbeheresta? Gostisbeherellä on kyllä aika iso vaihtoarvo. 32. Joo, Gostisbehere arvostetaan ton viime kauden jälkeen. No mä ymmärrän sen kyllä. Mä ymmärrän sen. Ei siinä sen puoleen. Mä olisin melkein Gostisbeheristä oikeasti voinut ottaa sen. Tai sitten me annetaan tää Hemmingin, joka me just saatiin. Mä haluaisin kyllä vähän nähdä. Toi saattais kehittyä kyllä sen verran, että me saatais enemmänkin vaihtoarvosta siitä. Skinner takaisin. Ei kai, ei me nyt Skinneriä oteta. Et ole voittamassa mitään, surkeaa tekemistä. Mitä helvettiä? Mitä täällä huudetaan? Kyllä me Florida voitetaan kuin Bobby maalissa, jep. Meillä ei ole palkkakattoa mikkään, tai mä en halua käyttää sitä siihen. Meidän pitäisi vähän tehdä tilaa sille. Onko meillä nyt hyökkääjiä sitten kuinka paljon? Katsotaas. McDavid, Draisaitl, Hyman, Hopkins, Kane, Henrique. Mä tykkään meidän hyökkäyksestä. Eli siinä on YKK, Neviku. Joo, meillä ei ole kyllä ylimääräisiä hyökkääjiä. Vitsi. Jostain toi Gostisbehere. Pitääkö meidän vaan uhrata ensi vuoden drafti suoraan? Gostisbehere. En mä kyllä haluaisi välttämättä tehdä sitä. Mä annan ton vielä. Mä annan ton hautuun ton Gostisbehere. Mä annan ton hautuun. Me keskitytään nyt siihen maalivahtiin, joka. Meillä on kuitenkin pakisto, jolla me voidaan aloittaa toi simulointi ensi kaudella. Ovechkin olisi saatavilla, sekin tiedään 7 milliä. On Roita, Wilsonia, Stromia. Ketä muuta? Meillä on
Maalivahteja, olisiko Druin Fowler. Fowlerkin voisi olla. Fowlerkin kyllä tienaa tosi paljon. Se Gostisbehere oli kyllä tosi hyvä. Vähän mulla on semmonen fiilis, että sen Gostisbehereen pitäisi painaa kiinni. Sam Girard. Ai että, siinäkin olisi kyllä just vuoden diilillä. Tää olisi ihan samanlainen kuin Gostisbehere, mutta itse asiassa tehnyt vähemmän pisteitä. Ristolainen olisi saatavilla, sekin on vuoden diilillä, sekin voisi olla muuten. Rasmus Ristolainen. Olisi kyllä niin Edmontonin näköinen pakki. Kulleni. Kyllä mä sanon suoraan nyt silleen, että mä melkein lähden kuule siihen Caroline. Gustafsson olisi saatavilla. Se tienaisi vähemmän kuin Bobby. Folkki. Kyllä täällä pakkeja on aika paljon. Gustafssonkin tienas... Chatti, mitä mieltä Gustafssonista? 28-vuotias, 86. Siinä voisi olla. Olisihan siinä ehdottomasti... Siis Minnesotalla on 2 prime-veskaa ja ne haluaa luopua toisesta niistä. Mutta mä mieluummin ehkä haluaisin tehdä niin, että mä yrittäisin sainaa sen Bobin free agencysta, kun sit mun ei tarvii antaa assetteja siitä, eikö niin? Eli Carolina. Katsotaan tää Gostisbehere nyt. Jos me saatais toi Gostisbehere, niin se olisi kyllä hyvä, mutta meillä ei kyllä palkkakatto välttämättä riitä. Enkä mä ole valmis treidaa sitä Bouchardia. Katsotaan meidän korkeampi. Kato, kun meillä on kaikki tosi hyvillä diileillä, oikeesti. Niin mä luulen, että me ei kyllä saada sitä Bobia, ellei me oikeasti luovuta. Just jonkun Riley Smithin palkka olisi varmaan pitänyt käyttää siihen Bobiin. Mä taisin solmia nyt vähän liikaa pelaajia. Ehkä mä voisin, hei, Podkolzin oli aika huono viime kaudella. 29 pistettä -8. Pelasi käytännössä 4-kentän roolia. Joo, top 6 pieni on potentiaali, eikö niin? Mutta mä melkein vaihtaisin sen kyllä Gostisbehereen. Niin kuin... Kyllä, ja sit me saatais... Joo, mä tekisin ton trade. Ja sit mä antaisin 2 päälle. Podkolzin ja 2 Gostisbehere. Katsotaan, ollaanko me lähellä. Ei olla. Okei. Kun Gostisbehere antaa meille kyllä paljon paremmat mahdollisuudet voittaa ton kannun. Paljon paremmat. Meillä ei edelleenkaan ole sitä veskaria. Me voitais antaa ensi vuoden ykkönenkin. Se olisi ehkä siitä Gustafssonista. Ai että. Se olisi ehkä siitä Gustafssonista. Mut haluanko mä luopua mun ykkösistä? Mulla on seuraava ykkönen sit taas 29. Mut Vegas on näyttänyt IRL NHL, että mitä niillä trade pickeillä tekee. Mä annan 2 ja 3, 2-7 ja Podkolzinin Gostisbeherestä. Sekään ei mene läpi. Okei, heitetään 6. 2, 3, 6 Podkolzin Gostisbehere. Toi on niin hyvällä diilillä toi Gostisbehere, että tää olisi kyllä loistavaa. Mä heitän vielä 5 tohon, 5. Okei, saatte kai 2, 3, 5, 6 Gostisbeherestä. 84. Menee kyllä vähän yli, mutta toi olisi tosi tärkeää tätä jengiä. No, ehkä me katsotaan, miten toi kausi lähtee. Ehkä kauden puolessa välissä me saatais tommonen Podkolzinkin tuolta. Tai tommonen. Mä teen nyt semmosen jutun. Mä kauppaan vaan Podkolzin, niin me yritetään saada Bobby. Se on nyt se, mitä me tehdään. Rupee menee liian paljon, jos me otetaan toi Gostisbehere tuolta. Ja sitten jos me otetaan Gostisbehere, niin me ei saada sitä palkkakattoa, mitä me haluttiin. Boston antaisi vaikka suoraan niinku draft-pikkejä. Mä tykkään tosta. Me annettais itään. He Lenni Hämeenaho prospect. Otetaan Lenni, hei. Top 9 hyökkää potentiaali. Joo, Lenni Podkolzinista. Noin. Saadaan lisää prospect poolia. Mä tykkään tosta. Ja sitten kiinnitä vapaita pelaajia. Nyt me annetaan kaikki Bobille ja me toivotaan, että me saadaan se. Alright, eli maalivahit. Bobby on todella kiinnostunut seurasta. Me pystyttäisiin 7,7 antaa sille. Riittäisikö? Ei saakeli. Viittikö mä riskeeraan? Vähän pystyttäisiin tarjoamaan enemmän, me saataisiin se 100 varmasti. Mä teen vähän tää palkkakattoa vielä tilaa, niin me saadaan Bobby. Kyllä Bobby olisi ihan käsittämätön tähän jengiin. Eli lisää. Nyt meillä vaan puuttuu nyt sitten. Meidän 4-kenttä jää vähän ohkaiseksi, kun mä teen tää, mutta me saadaan toi Isaac Howard tuolta. Eiks meillä just ollut se 12 hyökkääjää? Nimittäin äsken. Se mun tuli vaan mieleen. YKK, NV, QC, 8, 90, YTK. Joo, meillä on nyt just 12. Ei me voida kyllä hyökkääjää treidaa missään nimessä. Ja pakit me just kaikki sainattiin. Periaatteessa Statsnista me voitais luopua. Silloin kyllä se RFA. Tai Browni, tienaa milli. Ja sillä on 1 suunnan diili. Joo, ei me tällä ajalla tehdä mitään. Josh Brown, joku vaan ottaa ton Browni. Ja 7-kierroksen varaus, just näin. Eiks tosta aukea milli nyt cap spaceen? Me saadaan Brownilla toi Mr. Bobrovski.
kiinnitä vapaita pelaajia, maalivahdit ja Sergei Bobrovski. Ei muuten tullut palkkakattoa edes. No, meidän pitää varmaan riskeera. 7,7. Anna muokattu lauseke. Hyväksyy. Mutta kun se ei halua lauseket, en mä tiedä, onko siinä mitään väliä. Mä voin kokeilla, jos lausekkeella saatais lisää. Eli Bobby. Neutraali, sen kiinnostus seuraa jo maksimi. Eli organisaatio. Sopimus. Lupauksia. 2 vuotta. Sitten vähän pitää saada. Vähän pitää neuvotella. Hei, vähän pitää Bobby tulla vastaan nyt. Jep, se voi tulla vastaan. Me tarvitaan 750 000. Noin. Yleinen keskustelu on hyväksyttävä. Noniin, loistava. Come on, Bobby. Ja sit mä parannan vielä tarjousta. Parannan tarjousta, lupaukset. Katsotaan vaikuttaaks. Siis olet ykkösmaalivahti, lisäksi se, kun ei toi ei lisää sen kiinnostusta. Ja se ei haluu, mä en voi tarjoa mitään lupauksia. Joo, siinä kaikki nyt. Noniin, meidän pitää toivoa nyt parasta, me saadaan toi Bobby. Mä en nyt saa mä solmin 1 pelaajan liikaa. Yes. Sergei Bobrovski. Palaa asiaan muutaman päivän päästä. Nyt ollaan isojen asioiden äärellä. Sergei Bobrovski. Janmark pois. No siinäkin olisi voinut olla. Me ei ole sit vaan pitänyt taas ekstra hyökkääjä. Bobby ei hyväksy, koska meillä ei ole vapaita kokoonpanopaikkoja. Ei jumalauta! Tohonko tai kaatu? Hetkinen, onks Bobby vielä täällä? Älä viitti. Ei se ei mennyt vielä. Ja sen palkkapyyntö on vähemmän. Hei nyt jo. Hei. Niin tää ongelma meillä oli kesälläkin. Hei nyt Bobille tilaa. Joku lähtee helvettiin. Joku lähtee helvettiin täältä organisaatiossa. Joo ei ketään. Nyt. Day. Joo ei. Sä lähet vekä nyt. Eli. Voiks. Mä en voi ostaa sua pihalle. Ei voi olla totta. Okei, meidän pitää joku veskari treidaa nyt. Tohonko se meinas kaatuu, et Bobby. Ei jumalauta. Läskisalo. Täytyy aloittaa. Tulee Läskisalonen mieleen, kun näkee Salosen nimen. Otetaan tosta noin. Ei. Kauppoja ei löytynyt. Kuka ei halua ketään? Noniin, no Salosen haluu joku. Ei mitään. Salonen menee Anaheim Ducksi. Siinä on meillä. Mut oliks toi rosteripaikka? Se ei muuten ollut rosteriveskari. Totta, meidän pitää toille muuten virhe. No, ei mitään. Saatiin 7 ainakin. Jes, joku näistä veskareista pitää kaupata. Eli ehdota vaihtoa. Kukas se oli se yksi siellä? Ehkä mä annan vaan sen vinnin. Mä en nyt tiedä mitä mä sitä vinniäkin pidättelen siellä. Hoffer, Levi. Tai sit mä annan vaan. Hei, jompikumpi näistä lähtee anyway. Me saadaan se Bobby kyllä. Mä luovun Hofferista nyt. Hofferi. Levi pysyy eliittipotentiaali meidän 2. Joo, se menee. Heitetään se itään. Kolumbuksen. Loistava. Kiitos Hoffer viime kaudesta. Ei riittänyt ihan kannuun asti, mutta sä olit. Olis voinut riittää, jos McDavid ei olisi mennyt. Yes. Ja nyt se veskari. Ja nyt me saadaan se Bobby. Näin. Ja nythän meillä on oikeastaan palkkakattokin. Mun olisi muuten noin pitänyt tehdä alun perin. Ja se hyväksyy heti. 6,92 vuotta. Ja Sergei Bobrovski on täällä. Kamo. Nyt oli jäätävä. Nyt pitää juhlia. Hei. Hyvä jätkä! Sitten vielä kykyetsijät ja simuloidaan seuraavaa kauteen. Kyllä mä oon tyytyväinen off-seasoniin. Tehtiin isoja moveja. Tarjotaan sopimuksia, yes. Toi kykyetsijän palkka mä nyt ei kiinnosta. Se nyt on ihan. Niin hifistelyyn mä en lähde, että mä sitä katon. Eli kykyetsijät vaan tänne. Me tarvittiin joku 10 kykyetsijää. Katsotaan mitä chatti on mieltä kesästä. Bobby jengi. Edmonton sai vihdoinkin sen maalivahdin, mitä ollaan odotettu. Ehkä Bobby vähän vanha. Saa nähdä, miten se kehittyy. Laskeeks overall tässä kausien edetessä. Vaikka kun päästään ekaa kertaa playoffeihin. Terveys on meille todella tärkeä, tulee olemaan playoffeihin. Miten jengillä kestääkö McDavidilla paikat? Ei loukkaannut ne konferenssifinaaliin. Pakisto on heikko kohta tällä hetkellä. Edelleen se Gostisbehere olisi kyllä hyvä saada. Meillä olisi vähän sitä palkkakattoakin. Haluuks mä antaa mun pikkei siitä? En tiedä. Carolina pyysi kyllä ihan sikana siitä Ghostista. Mä luulen, että meillä voi olla paikka tossa off-seasonin aikana saada joku sama. Kuinka iso ongelma tästäkin saamaan? Mikä ongelma? Mikä ongelma sulla nyt? Eki Ovechkin. Ei ollut ikinä sulla. On se ollut. En muista missä. Oliko Euro Big Boysissa Ovechkini? Mut 7 milliä hei. 7 milliä. Me ei saada sitä. Ja sit kun meillä ei ole assetteja, ellei me anneta meidän ykköstä.
Periaatteessa me ollaan Winnow Modes, meidän ehkä pitää antaa se meidän ykkönen, mutta Gostisbehere, Ovechkin ei ole ehkä semmosia pelaajia, johon mä antaisin sen ykkösen. Ainakaan tällä hetkellä. Me tarvittais semmonen... Tiedätkö Brad Marchand, Florida-tyyppinen. Me tarvittais joku semmonen diili. Ihan hyvä, mutta siis turhaanto vajaa 7 milliä Bobille. Kuka ei ollut kiinnostunut siitä ja kiinnostusseuraa oli iso. No joo, siis se on... Ehkä oot oikeas, varsinkin kun se hylkäs se ensimmäisen. Ehkä oot oikeas. Tai todennäköisesti oot oikeas. Todennäköisesti oot oikeas. Mä mietin vaan Free Agency sitä, että ne niinku varmasti tulee, niin mä tykkään siitä. Mutta se on kyllä totta, jos se kiinnostus on iso, niin sittenhän ne voi saada vähän halvemmallekin. Kyllä, mutta esim. Silloin oli tosi iso kiinnostus sillä... Mikä sen nimi oli? Truballa ja se ei hyväksynyt. Itse asiassa ihan hyvä, että se Truba ei hyväksynyt. Se olisi ollut kyllä aika... Se olisi jopa ollut aika kammo diili. Okei, rupesko nyt olemaan näitä scoutteja tarpeeksi? Otetaan täältä vielä muutama. Muutama, niin pitäisi ainakin olla. Näin. Ja sitten... Simuloidaan seuraavaan kauteen. Nyt on kykyjen etsijät kaikki. Mika Heino. Pitää venää hetki, että noin kykyjen etsijät hyväksyy. Mielenkiintoinen nähdä meidän rosteri paperilla. Mehän otettiin vähän niinku vanha Edmonton takas tietyllä tapaa. Et me otettiin Evander Kane takas, Corey Perry takas, vanha bändi takas, joka hävisi Floridalle Stanley Cup-finaalit. Sitten puolustukseen kokemusta on Luke Cheney, on Nick Leddy. Vanha on joukkue. Katsotaan tossa kauden ollut vielä meillä jengi näyttää. Bobby maalissa. Mutta on kokenut. Mun mielestä oli semmosia hakuja, mitä pitääkin olla, jos haluaa voittaa se Stanley Cup. Eikö näin? Onko ketjut nyt varmasti valmiit? Joo, kyllä meillä on 6. Meillä on 12 hyökkääjää ja 6 pakkia ja maalivahdit. Eli ketjut on kyllä ketjut on tehty. Spencer Statsni on vielä rajoitettu vapaa pelaaja. Käydään se solmi, sieltä tarvitaan pakkia sit varalle kuitenkin. Eli Statsni, jes, tuu tänne vaan vara-äijäksi 1 vuoden diilillä. Jes, ketä siellä hyökkäjiä oli vielä tarjolla? Periaatteessa 4. mä voisin solmia. Hei, otetaan Lars Eller. Silläkin on Stanley Cup-kokemusta Capsista. Otetaan vuoden diilille. Jes, me tarvitaan, kun niitä loukkaantumisia kuitenkin tulee playoffeissa. Niin sit meillä on äijää laittaa sinne tilalle. Marner-tiimi. Homma CR7. CR Edmontoni. Paljonko Rolle pyytäis? Pysyykö se luistimille jalas? Noniin. Connor McDavid, Leon Draisaitl ja coachi laittais Corey Perryn ykkösen. Mä jopa vähän sytyin idealle. Eihän McDavid ja Draisaitlin viereen tarvii laittaa mitään niinku erikoista staraa. Corey Perry siihen. Hyman Hopkins. Hopkins on vähän huonontunut. Ja Savoy on noussut 84 ja itse asiassa kakkoskentän rooliin. Eli ja se on 22-vuotias vasta. Savoy ehdottomasti nostetaan 2. Hymanin ja Hopkinsin kanssa. Hymanikin on jo 34-vuotias. Evander Kane 3. Henrik ja Smithin kanssa. Ai, kattokaa meidän siis top 9. Eikö ookin hyvä? Ai te laittaisitte Savoyn ykköseen. Mut kun Savoy ykkösessä ei oikein suorittanut viime kaudella. Se pelasi meillä paljon ykkösessä viime kaudella, vaan 36 pistettä. Mä laitan nyt Savoyn 2. tällä hetkellä. Sitten on neloskentässä Frederik 3. kentän roolissa, Janmarkki. Frederik voisi olla meidän 3. sentteri, yes. Ja Lars Ellerin coach laittaisi pelaamaan. Mä haluaisin laittaa se Isaac Howardin kentälle. Se on nyt kai farmissa, se on kans prospekti, se voi kehittyä. Mä luulen, että Eller on enemmän semmonen varapelaaja. Ekholm, Bouchard, Jensen, Nurse, Ledishen. Hyvä joukkue. Se 1 pakki tähän, niin mä sanoisin, että meillä olisi aika kannu kasassa. Eikö näin? Mä oon kyllä sitä mieltä. Ja Bobby vielä maalissa. Levi kehittynyt 81. On hieno joukkue. Sut pienellä muutoksilla, mutta mun mielestä me ollaan fiksusti nyt käytetty palkkakattoa. McDavid, Hopkins, Draisaitl kapteenit. Yes. Sitten me katsotaan vielä se Isaac Howardi tonne NHLään tuolta Scratchista. Siis 1 pakki kakkospariin, niin sit ilman loukkaantumisia, niin meillä olisi hyvä tilanne. Ville Heinolan jengi, Granlund jengi. Me voidaan niinku trade deadlinella katsoa vielä joku semmonen iso kiho. Mut meidän hyökkäys on kyllä tosi hyvä. Mä tykkään meidän hyökkäyksestä. Siis missä on chatti joukkueen heikko kohta teidän mielestä? Mitä luulette?
Hyökkäys, Mikael Granlund jengi. Mä ei se pelasta omaa franchisea, huutele täällä GM:lle. Nyt ei tuu mikään, että ei suomalaiset edellisessäkaan franchiseissa saanut kannua. Nyt on anti-Suomi, ei ole paljon suomalaisia tässä jengissä. Ekholm, Bouchard, Jensen, Nurse, Leddisen. Mistä jää kiinni, jos jää? Jengi on puhunut meille, että huonommat overallit, X-Factorit, niin X-Factor-pelaajat, vaikka ne on huonompi overalleja, niin suorittaa paremmin. Et nyt se nähdään. Tässä on se rooli. Siis Jensenin tilalle. Mutta mä luulen, tässä on melkein 60 voiton runkosarja. Noniin, mitä chatti, monta peliä voitetaan runkosarjassa? Mitä ootte mieltä? Mä sanon, että tää joukkue voittaa 60 peliä. Mä sanon sen nyt. Mä tykkään tästä jengistä tosi paljon. Riippuu kans vähän. Mä tsekkaan nämä pakit kanssa. Mut mä uskon oikeesti siihen, että tää joukkue voittaa 60 peliä. Meillä olisi edelleen se Gostisbehere tuolla. Mä mietin siis sillä meidän 281 me saatais Gostisbehere. Mut luopuisko chatti ykkösestä Gostisbereen? Me ollaan win now modessa, että se voisi olla tehtävissä, mutta mua kiinnostaa nyt apulaiskäämät, mitä te tekisitte. 47, 53, 50, 49, 42. Okei, jengi ei jää kiinni YV:sti AV:sta. Okei, niinkö luulet? 68, ylikavelukausi. En todellakaan. 100 varmasti voittaa 49 peliä. Jengi ei antaisi ykköstä siitä. Okei. Ja Truba, siis Pence laittoi solmi Truba ja nyt se on tuolla noin. Sam Girardkin on tuolla. Girardikin on mielenkiintoinen. Paljon meillä oli palkkakattoa tilaa, mä tsekkaan vaan. Samuel Girard Penssillä saatavilla. Joo, me ei saatais Girardia. Mut joo, lähdetään simuloimaan tota kautta ja katsotaan sitten. Pidetään silmällä aina 20 pelin välein trade-blockia, mistä muut joukkueet haluaa luopua. Onko kauden tavoite? Mitä ajattelet tästä kokoonpanosta? No niin, katsotaan mitä meidän coach on mieltä. Tämä joukkue näyttää tarpeeksi hyvältä kilpailemaan kupista. No niin. Tää on hyvä. Ja me keskitytään joukkuehengen nostatukseen. Koska, mä en tiedä näittekö, mutta meidän joukkuehenki oli jotenkin varoittava. En tiedä minkä takia. McDavid on huutanut siellä kopissa samalla lailla kuin... ja Bobrovski haluaa jutella. Se on huutanut siellä samalla lailla. Joo, sä oot ykkösveska, ei mitään hätä. Stanley Cup-finaaleissa pari kautta sitten. Fucking wake up! We are better than this. Hei Jesse, ei ressiä, herra jumala. Mulle saa aukoa päätä, jos ette ole huomannut. Se on ihan normaali. Varausvuorot on yliarvostettu. Jos tavoittelee mestaruutta, saa ykköskierroksella Totnak Max top 6 hyökkääjä, jolle kauheasti arvoa. Niin, siis sitä just. Tätä just, että olisiko se Gostisbehere, siis 50 pistettä viime kaudella. Katsotaan, miten tää kausi lähtee, mutta mua kiinnostaa kyllä. Ei jumalauta! Mulla oli loukit jäänyt päälle. Ei hemmetti. Bobi on sivussa. Mitä nyt? Hei, Vegasi ja 7-0 voitto vaikka Bobi. Kauan se nyt oli sivussa? Mitä ihmettä? Lokakuu. Okei, no se tulee heti. Se oli marras. Bobi missä alkukauden. Ei jumalauta nyt. Okei, nyt kävi farssi. No ei mitään, tää menee nyt GM-piikkiin. No nyt ei kyllä tule 60 voittoa, jos Bobi ei pelaa. Voi Jeesus, kun mä unohdin noin loukit. Eikö se tuli marraskuusta tyyliin takaisin? No Bobi ottaa vähän huiliin. Bobi menee Taimaaseen vähän biitsille ja tekee jotain muuta kivaa pariksi viikoksi. Parantuu loukeista ja sit tulee freshinä takaisin. Mut kattokaa miten jengi suorittaa. 7-0, 8-2 ja 5-2 voitto. Okei, Karolainalle eka häviö jatkoa. Me tehdään ihan sikana maaleja chattiin. Come on, 6-0 ja 1. Siis ai että. Mä tiesin, että tää on hyvä jengi ja siellä ja Bobrovski, noni, ei tarvinnut paljon. Bobrovski voi liittyä joukkueeseen. Mä tiesin, että tää oli hyvä jengi. Yes, eli Ungar veke tuolta ja Bobby Pönttö. Easy time. Nyt McDavidille se kannu. Tää on mukava erilainen tämmönen franchise, kun ei tarvinnut koko orkesteria kääntää niinku ihan ylös alas.
7-1 ja 1 startti. Bobin eka peli, niin heti häviö. Mennään vaan suoraan. Joku 25 peliä. Tää näyttää tosi hyvältä tää joukkue. Ja katsotaan sitten, missä on vika. Periaatteessa, jos toi pakisto suorittaa, niin eihän me sitten tarvii edes välttämättä tehdä diiliä, mutta katsotaan. Kyllä tämähän voittaa 60 peliä, tää joukko. Siikatkaa nyt. 13, 2 ja 2. Siis älytöntä, Buffalo. Savoy on 4. Ei kai se 4 ole. Nyt pitää katsoa, koska se olisi muuten aika farssi, jos on 4. 15, siis meillä on ekaan 20 peliä 12 voittoa. Ei paljon parempaa starttia voitaisiin edes niinku... Ei kun joo, niin onkin. Joo, sori, meillä on väärin nämä ketjut. Noniin, ei mitään. Ja vaikka on väärin ketjut, niin silti dominoidaan. Näin, eli näin nämä pitää olla. Evander Kane ja Riley Smith, yes. Savoy, Perry 1, Jensen, Ledi, yes. Noniin. Tarvit vahvistusta pakistoon. Jep, se yksi top 4 pakki, niin se voisi olla siinä. Kyllä mä oon nyt sitä mieltä, että mä tuun kyllä luopua tällä kaudella siitä mun 1. Musta tuntuu, että se tekis kyllä aika hyvä. San Jose ja Calgary, mutta me voitetaan ihan törkeästi pelejä. Tää saattaa olla mun paras runkosarjan joukkue, mitä mulla on ollut franchiseissa. Mä oon päässyt kyllä lähelle sitä Bostonin ennätystä, ihan parin pisteen päähän. En oo ikinä rikkonut sitä. Oisko Bostonin ennätys? Voisiko olla? Nyt on tullut kyllä vähän enemmän häviöitä. Ehkä se ihan... Me pelattiin jopa paremmin ilman Bobia se ihan niinku alkukausi. 24, 6 ja 2 chatti. Come on. Calgary sieltä. Vancouver. Hyvän näköistä. Vegasi. Tuleeko chatti Vegas voittaa IRA Stanley Cupin? Kyllä Vegas on suosikki mulle tällä hetkellä. Valitettavasti. On se pakko myöntää. Okei, sit kun tulee 30 voittoa täyteen, niin otetaan paussille. Katsotaan mikä tilanne. Jetsi on coachilla on antanut Fudu 10-2 voitto Columbuksessa. Terve. Joo, nyt on ihan vähän se ihan sairas niin liito on loppunut, mutta hyvät näyttää silti. 30, 11 ja 2. Loistava startti kaudelle. Katsotaan vähän tilastoja. Siis come on nyt, kattokaa tonne oikealle. Tehdyismaaleissa liigan 2, päästetyissä 3 ja YV on liigan paras. YV on liigan paras. Montreal vie. Se olisi kyllä kauheata. Elä myy! Mutta mieluummin Montreal kuin Vegas. Okei, mitäs koko liiga? Johitaanko me koko liigaa? Me ollaan koko liigas toisia Coloradon kanssa. Kamo, taistellaan se President's Trophy meille. Ja sitten pelaajatilastot. McDavid, Draisaitl, no niin nyt ne tekee tehoja. Ekalla kaudella näitten kanssa ne ei ollut, oli vähän vaikeita, mutta ei tehnyt samoja tehoja, mitä niinku olettais. Draisaitl teki joku piste per peli ja Draisaitl 90 pistettä, mutta nyt näyttää paremmat. Haiman, Kori Periki 1 34 pistettä. Onks kukaan miinuksella? Onks joku kenttä? Janmark, okei, 4. kenttä, Howard, Janmarkki, mutta ne tekee kyllä tehoja, vaikka ne onkin miinuksella. Frederik on kuitenkin plussalla, niin en mä lähtisi sitä ehkä muuttamaan. Ja Bobby ja Sergei Bobrovski pelaa hyvin. Ja Levi, siis Levi sama kuin viime kauden. Levi pelasi ihan sairasta settiä. AV ihan ok. Niin, AV ei ollut paras, mutta mä annan vähän enemmän aikaa vielä. 82,3. Mä annan vähän enemmän aikaa vielä AVlle ennen kuin mä lähden siihen puuttumaan. Katsotaan mä melkein haluaisin venää siihen trade deadlineille sitä pakkivahvistusta, mutta se on edelleen mun mielessä. Onks Gostisbehere täällä edelleen? Se ei oo täällä enää. Meidän chanssi Gostisbehereen, mä saatan kyllä katua sitä, että mä en painanut sen Gostisbeheren kiinni. Ehkä mä oon vähän ärsytti se, kuinka paljon mun piti antaa siitä, mutta ehkä vaan kilpailukykyisenä jenginä se olisi pitänyt tehdä. Katsotaan, onko täällä muita. Siellä on muuten Suvanto, top 6 suuri, voimahyökkääjä. Sitten tulee muuten varmaan aika hyvä. Skei. Bednar. Mä muuten mieluummin varmaan, tiiäksä, luopuiskohan Montreal, tiiäksä, jostain Suvannosta mun 1. Kun Suvantohan on melkein sama kuin 1-kierroksen varaus, top 6 suuri. Ne ei kyllä halua tota 1. Mä voin kokeilla. Suvanto mun 281 ja top 6 potentiaali suuri ja hei, vähän Suomi-poveria nyt. Kato, meni läpi, jumalauta, okei. Noniin. No mutta siis me saatiin prospekti, joka on aikaisemmin todennäköisesti valmis. Ehkä me nähdään se tässä franchisessa jossain vaiheessa. Toivottavasti ei nähdä, koska se meinaa sitä, että me ollaan hävitty hävitty vähän playoffeissa. Joo, ei oo pakkeja tällä hetkellä saatavilla. No Vince Dunn olisi ihan käsittämätön, mutta 7 milliä per vuosi, niin se ei kyllä riitä. Girardi olisi edelleen hyökkäävä pakki.
Meillä ei ihan riittänyt se palkkakatto. Mutta deadlineilla hei me voidaan vaihtaa noita UFA-pelaajia jo. Se oli meillä säännöissä. Me voidaan, joo. Mennään sinne deadlineille. Deadlineille me ollaan fiksuja. Mitä ällä? Mikä uskomaton virhe. Mitä helvettiä tällä sekoilla? En mä saa ikinä yhtä hyvää pelaajaa kuin Suvanto tuolla ykkösellä. Siis mun pikistä. Mikä jäätävä virhe. Siis jos mä käytän ykkösrundin pikin, kun me pelataan näin hyvin, se on aina leitti ykkönen, ei me saada top 6 suurta sillä. Se on top 6 niin kuin maksimi, mitä me saadaan sillä. Mikä GMP on? Mitä te sekoilette? Tomaatteja, mitä ihmettä täällä tapahtuu? En mä nyt ajatellut, että tossa treenissä oli mitään vikaa. Top 6 suuri pelaaja, todennäköisesti leitti ykköseen, niin kyllä mä nyt niinku sen tekin. Kyllä mä sen teen aika hyvin. Suvanto on hyvä. No ei mun mielestä tossa ollut mitään. Mitä ihmettä? Nyt mä haluun tietää, mikä tossa oli. Mitä sä sähläät? Olis mennyt kakkosesta? No ei todellakaan olis mennyt kakkosesta. Mitä ihmettä? Mitä menin tekemään? Tulin katsoa Eki, olikin Janne Pesonen. Hei, nyt menee motita! Mitä täällä tapahtuu, hei? Mennä helvettiin sen kameran kanssa. Media tulee kyseenalaistaan. Laitetaan uudestaan. Mennä helvettiin sen kameran kanssa. Kamera piiloon. Tossa ollut mitään. Niin ei munkaan mielestä tossa ollut mitään. Siis usein niin kuin joku top 5 pikkikin voi olla top 6 suuri. Perkele. Meillä on muuten ihan käsittämätön määrä voittoja. Me ollaan deadlineilla, meillä on melkein 50 voittoa. Sori, nyt mulla meni faneen palautteeseen nyt. Mun piti ennen deadlinea lopettaa toi simulaatio. Mutta meillä oli 50 voittoa. Nico Hischer. Vuoden diilillä. Vitsi kun kiinnostais. Vince Dunn vuoden. Me tarvitaan se pakki. Pitäisikö meidän laittaa kiinni tohon Dunniin? Mä en kyllä tiedä mistä me saadaan se palkkakatto. Mut toi ei oo mahoton toi. Tää ei oo mahoton toi 7 milliä tehtäväksi. Paljon me tarvitaan? Kato, se menee palkkakato alle. Miksi menee meidän palkkakato alle? Hei, mistä me ollaan saatu palkkakattoa? Mitä ihmettä? Noniin, nyt täytyy... Ja nyt mä voisin käyttää ehkä Hemmingin ja Suvannon, eikö niin? Tähän näin. Oisko siinä visio? 5 Dunni. Jes. Mä käytän mun prospekti nyt tää. Me mennään chatti allin nyt. Tää on allin trade. Me mennään allin. Vince Dunn. Sen sopimus ei häiritsekään meitä tämän vuoden jälkeen. Me saadaan se ehkä sitten takaisin. Eli Hemmingi ja just toi Suvanto, mitä me hommattiin. Ne haluu vielä noin molemmat. Dunn ja Suvanto. Vince Dunni. Mä otan vielä sieltä mä otan sieltä takas vielä. Näin. Täältä otetaan vaikka joku 4 takaisin. Vähän backi. Ja trade-value. Eikö näytäkin aika tasaiselta? Vähän ehkä enemmän tänne. Mä saisin ehkä jonkun 7 vielä. Vince Dunn. Nyt mennään allin. En mä jää niinku ihmettele tämän jengin kanssa. Eli 4 ei mene läpi. Okei, no mitäs vaan 4. Mä voisin melkein kyllä Hemmingin ja Suvannon antaa Dunnista suoraan. Mä tiedän, että näistä tulee... Molemmat on top 6 suuria. Siis niistä kyllä tulee. Saisinko mä jommankumman pidettyä? Hemmingi menee overallis edellä, niin otetaan se. Jos me otetaan se pois ja mä antaisin mieluummin tämän kauden 2 vaikka. Hemmingi ja 2 pelkästä Vince Dunnista. Meneekö? Ei mene läpi. Jos mä yritän pitää ton, mä annan mieluummin pikkejä kuin tuo Hemmingi. Että meillä pysyy 1 tommonen prospekti ainakin tuolla. Ensi kaudet me vaihdettiin jo meidän 1, meillä on 3 kolmosta, niin mä annan 1 niistä. Eli Hemming 2, 3 Vince Dunnista. Tää on kyllä pakko mennä niinku aika pian. Mä annan 7. Mä lähden kokeilemaan nyt hivuttaa tuot pikkuhiljaa. 7 ei mene, 2, 3. Sitten mä laitan 6. Meneekö Hemming 2? Ei, mä annan vielä 5. Kyllä Dunnista voi antaa vähän enemmän. Se on 8-7 overall. Ei mene. No pitääkö meidän antaa toi 3 tosta? 2, 3 Hemming Dunn. Hylätty edelleen. Ne ehkä haluu sit sen. Ne näki jo, että meillä oli siellä trade poolissa se. Tai sitten... Meillä olisi toi Levi tuolla, mutta mä tykkään kyllä, että meillä on 2-veskari. Saatte ton Vinnin tosta kylkeä. Miten tää ei mene muuten läpi? Luulisin, että tässä olisi kyllä tosta aika selkeästi tosta Dunnista. Tarpeeksi. Ei edelleenkään. Herran jumala. Okei, mikä Pennanen Ekin tilalle? Mitä helvettiä täällä nyt sekoillaan? Säilytä palkkaa. Ei meidän tarvii säilyttää palkkaa, kun me saadaan toi
Eiki. Okei, no top 4 pakkiprospekti. Top 4 potentiaali, mutta 71 kokonaisuus. Ei ole ihan liikaa noussut. Ja jo 22-vuotias. Siis halo, mä voin sen heittää tähän näin. Ja nyt mä heitän tähän noin samat pikit mitä äsken, niin nyt se menee. Eiki Hemming, kakkonen Dunnista. Näin. Meneekö läpi? Ei mene läpi. Perkele. No, 3 kylkeä. Nyt menee läpi. Ei. Saatte 5 kylkeä. Nyt se Winston tänne. Ei edelleenkään. Mikä siinä Winstonissa on? Saatte ensi vuoden 3. Siis top 4 pakki, Hemmingi. Oskar Hemmingi. Mä muuten sanoin, että mulla luopui Suvannosta. Nyt meni väärinpäin, mutta mennään tällä. Silloin on enemmän vaihtoarvoa tuolla Hemmingillä. 2, 3, 3 Winstonista. Paljon te haluutte siitä. Herran jumala. Joo, ei kyllä nyt Noniin, plan B. Täällä on toinenkin pelaaja, joka me saadaan. Ei oo yhtä hyvä kuin Danni, mutta me saadaan se helpommin. Girardi. Meidän ei Girardista pidä antaa niin paljon. Eikö niin? 28-vuotias, se on 84. Se on vähän huonompi kuin Danni, mutta silti iso kehitys meidän puolustajia. Eli nyt mä teen niinku saman treenin kuin äsken. Mä annan ton Eikin ja Pittsburgh alittaisi palkkakaton. Miten ne alittaa palkkakaton? Mitä ihmettää? Saatte vaikka tästä Statsnin takaisin, se ei oo mun NHL-rosterissa. No pidättäkää sitä palkkaa sitten, jos te alitatte palkkakaton. Olisiko siinä visio? Mitä täällä jengi? Valkoista lippua. Jengi on ihan done mun moveihin. Joku pakki nyt on saatava. Hei, ja Ledi on jo 79. Kyllä mä vaihan Ledin nyt pois. Pelannut siis plus 24, mut siis toi on iso kehitys toi Girardi tohon noin. Eiki ja Ledi. Yes. Ja tämähän me ollaan melkein samoissa valuessa. Joo, tää oli hyvä. Nyt mun ei tarvii luopua muuten Hemmingistä eikä Suvannosta. Nythän tää menee fiksusti. Ja nyt me mennään hivuttaa täältä. Hei, älä... Mitä? Gostisbeeri! Ne haluu se Hemmingin 2, 3 ja 3. Siis Carolina kuuli, mitä mä annoin Dannista, ja ne tulee yrittää ottaa samaa diiliä. Ja nyt mä oon tässä Girardissa. Mä saan tän Girardin täältä kyllä hivutettua. Mut okei, mielenkiintoinen. Okei, no se meni. Noni. Eiku mitä? Mikä siinä oli? Näytti, että se hyväksy se. Oliko se pidätetty palkka? No, mä voin antaa, kun te pidätätte palkkaa, niin... Noita. En mä hyväksy tätä ehdotusta. Kauppa näyttää reilta, mutta... Okei. Mut tarviiks niitä pidättää palkkaa? Mitä? Te ootte palkkakaton alle. Tätä mä en tykkää tässä pelissä. Tiedätkö, jos joukkojen palkkakaton alle, niin eihän niitä kiinnosta vuoden soppariin pidättää palkkaa. Sehän on niille ihan sama. Joo, ja nyt se ei mene läpi sit. Oi vitsi. Älkää nyt sekoilko penssi tätä hommaa. No mä pidätän niin paljon kuin ne niinku maksimissaan voi. Noniin, 1,7, jes. Ja mä annan vaikka 5. Mä voin antaa vähän enemmän siitä. Hylätty. Siis ei herra jumala nyt. Saatte 3 siihen. Eikin Leddi ja 3. Mä annan mitään ihan jäätäviä isoja assetteja. Siis ne ei oikeesti hyväksy tuota tradea. Ota Carolina trade. Mitä sähän? En anna Suvantoa siitä. Se on sama kuin mä olisin antanut se 1. En varmasti ota Gostisbeeria. Kyllä mä saan Girardi halvemmalla. Tääkin on paljon vähemmän mitä mä olisin antanut. Siis Gostisbeeristä. Ja Girardi on tyyliin parempi. Tai samanlainen. Noin, no se menee läpi. Noni, yes. 2 Eikin. Nyt apulais GM. Come on. Girardi joukkueeseen. Girardi on siis parempi overall kuin Ghost. Mä olisin antanut Suvannon 2 ja 2 kolmosta. Nyt mä annoin top 4 pakkiprospekti, joka on jo 22-vuotias ja 1 2. Siis siitä. Ja Girardi on joukkueessa. Come on. Siis tää oli hyvä. Mä annoin paljon vähemmän Girardista, mitä mä oon sieltä antanut Gostisbeeristä. Käytännössä samantasoinen pelaaja. Noniin, ja Nursen kanssa. Se sopii hyvin tähän Nursen kanssa. Osaa pelaa oikeet pakkia vielä, loistavaa. Ne haluu nostaa Statsnin kokoonpanoa. Okei, no joo. No se menee sen Ledin tilalle. Leddihan oli tossa. Eli pieniä muutoksia meidän President's Trophy joukkueeseen. Katsotaan miten vaikuttaa täällä. Onks tää se kausi? Kyllä tää on. Se oli Hemmingin. No mut se oli... Okei, no mut Suvanto Hemming, se on käytännössä sama asia.
Jes, katsotaan meidän tilastoja tähän väliin. Ja kaikki toimii. Koirat haukkuu ja karavaani kulkee. Kattokaa nyt. Siellä on, mikä chatti sieltä tulee? Tehtyjen maalien keskiarvos 1, päästettyjen 3, YV1 ja alivoima on liigan 9. Ja joukkue vaan parantui deadlineilla. 46 voittoa. Kuka voi pysäyttää meitä? Me ollaan 4 pistettä President's Trophysta. No Colorado kyllä, siis Coloradosta tulee kyllä. Siitä tulee. Meidän Colorado dominoidaan tätä liigaa tällä hetkellä. Connor McDavid, jo nyt 105 pistettä. Jo nyt 105 pistettä ja Draisaitl 92. Antakaa vaan. Easy time. Hopkinsikin. Hopkins ja Bouchardikin painaa melkein piste per peli. Zach Hymankin on melkein piste per peli. Siis tää on aivan käsittämätön pumppu. Onko kukaan miinuksella? Sam Girard -9, mutta se tuli jostain, se paskapenssistä, niin nyt on ihan eri tilanne. Ja Bobby 40 voittoa 56 peli. Hirveän negatiivisia otteita. Yksi parhaista treidejä, mitä Eki ikin tehnyt. Come on! Hypetä mua, Miro! Kiva sanoa posiikin oikeesti. Hirveä hotsiitti. Ja se perseestä tulee tuleet läpi, kun siellä jengi sytyttänyt GM-rakennuksen palamaan. Ei päässyt vielä evakoitumaan. No niin, 50 voittoa tässä vaiheessa kautta. Siis me saadaan se 60 voittoa. 60 voittoa tästä näin. Deadlinein jälkeen jo 2 häviöä Girardin kanssa. Se voi vähän ehkä kemioita huonontaa, kun Leddi lähti ja näin, mutta kyllä mä haluan mennä allin tuolla tradeillä. Musta tuntuu, että tää jengi tarvi vielä sen kakkoskentän pakin, ja nyt me saatiin se kakkoskentän pakki, ja se oli niinku se, mitä me tarvittiin. Ja me ollaan tällä kaudella vielä saatu siis Suvanto ja Hemmingi. Me ollaan niinku meidän prospect poolikin parannettu, mutta meillä ei ole meidän pikkejä, niitä kärkipikkejä, että se on vähän huonompi, mutta 55 voittoa. Jos me voitetaan kaikki pelit, niin meillä on 60 voittoa. Kamo. Nyt loppukausi kuuma Oilers tähän. Ei päästy 60, perkele. Me taistellaan varmaan Coloradon kanssa vielä kotiedusta. Paljonkohan Coloradolla on pisteitä? 119. Paljon meillä oli? Näkyykö tuossa oikealla? 118. Taistellaan muuten President's Trophysta nämä viimeiset pelit. Nyt voitot tästä, niin President's Trophy pitäisi olla. Come on! Onko President's Trophy? 59 voittoa, 122 pistettä. Ävsillä 123. Mä jäätiin pisteellä President's Trophysta. No, ei me sitä haluttukaan. President's Trophy curse. Muistutat mua Lauri Marjamäestä. Okei, mä en tiedä mitä mun pitäisi ottaa toi vastaan. Miten mun pitäisi ottaa toi vastaan? Lauri Marjamäki. Oh no. Come on chatti, käydään läpi runkosarja. Siis, hei, me ollaan 1 tai 2 joka ikisessä tilastossa. Tehdyissä 1, päästetyissä 2, YVS 1, alivoimalla 2. Ei ole näin niinku stabiilia joukkuetta ollut mulla franchiseissa. Edmonton 122 pistettä. Kaikkia ei meidän divisioonasta pitäisi siis konferenssifinaalit pitäisi olla varma. Meillä on siis 14 voittoa enemmän kuin 14 voittoa enemmän kuin Vegasilla kakkosen meidän konferenssissa. Valitettavasti ei saatu President's Trophya, koska hullu Colorado. Sitten tulee kyllä sairas sarja, Coloradoa vastaan päästään painaa siellä. Hallitsevista Stanley Cup voittajia vastaan päästään painaa se rundi siellä. Miten me verrataan muuten Coloradoa? Me tehdään enemmän maaleja, ne päästää vähemmän kuin me. 2,32, siis ne ei päästä maaleja ollenkaan. Niiden YV on huonompi ja AV on huonompi. Yes. Kyllä nyt se on, mutta nyt pitää käydä tuurikas loukkaantumisten kanssa chatti. Mutta on hyvä tilanne. On loistava tilanne. Mennään kattoo Vancouver Canucksin joukkue. Elias Pettersson saanut uransa takas raiteille. 91 overall, Bösser, Debruk, Chytil, Rosser, Höglander. On muuten aika syvä joukkue. On syvä joukkue siihen nähden, että oli lännen huono jengi, vai toiseksi huono jengi Canucksi tuossa runkosarjassa. Yllättävän hyvä joukkue. Trubakit täällä. Siis syvä joukkue. Ehkä semmoista, siis ei tietenkään Starapoveria, mutta mä oon yllättynyt, kuinka vähän pelejä nämä loppujen lopuksi voitti. Mä tykkään näiden joukkueesta, oikeasti. Mutta ei mitään, hei, meillä on silti kaikki aikaa runkosarja takana nyt, niin ei voi Edmontonilla, niin ei voida ennakkosuosikkeena lähetään. Mitä chatti luulee? Paljon päättyy sarja. Jere Lehtistä muistutan. Tulee kyllä niin eri, niinku, on Lauri välillä. Joku Lauri, Jere, Shrekki.
Jeesus, kato kauden pisteet, joo. 4-0. Onko 4-0? Kyllä mä annan Canucksille, mä annan rehellisesti Canucksille 2 peliä. Canucks on sen verran hyvä. Ai niin, me ei katsottu pisteitä. Connor McDavid siis 130 pistettä ja Draisaitl 120. Nyt näyttää siltä, kun pitääkin. Koirakin halusi pois. Toi on muuten huono merkki, että koira halusi pois. Tietääkö, että on tulos sulaminen playoffeista? Halusi lähteä huoneesta pois ennen huutoa. Bouchardi, Nugent Hopkins, Haiman melkein piste per peli. Haimanilta aivan tykkikausi. Perri 63 pistettä, ihan hyvä siinä ykkösessä. Jäätävä määrä kyllä jäähyminuutteja. Mutta ihan 3. pyörä, teki Rouhienen sen rooliin. Henrike Nurse. Ketä on? Oliko Okei, Hovardi on miinuksella 4, se nyt ei ole mikään ihan paras. Se on noussut kyllä 81, elitti pieni potentiaalia ja se on hyvä. Girardi sai plus-miinus vähän takaisin, mutta ei ole ihan niin kuin liian hyvin täällä suorittanut. Mä luotan kuitenkin playoffeissa siihen. Ja mitäs Bobby pelasi? Bobby 915, hyvä prosentti, loistava, hyvä aloittava maalivahdin prosentti, 2,71 päästöjen maalin keskiarvo. Levi pelasi paremmin, mutta rooli oli paljon pienempi. Bobby otti 58 meidän voitoista. 58 voittoa Bobby. Katsotaan vielä koko liigan pistepörssi. Voittiko Connor McDavid Artrossin ja voittihan ne. Ei, Makari ja McKinnon tuli hyvin siitä takana, mutta jäi. Matthews vaan 44 maalia. Okei. Aika jännä. Yleensä tekee simulaatiossa vähän enemmän. Noniin. Muistutat Antti Pennasta. Musta ja Pennasessa ei kyllä... Meissä ei ole kyllä mitään samaa. Noniin. Ja sit mennään. Ensimmäinen erä. Vancouver Canucksia vastaan. Katsotaan nyt. Tykki runkosarja. Mutta olet monipuolinen GM, niin voi heitellä nimiä, jotka muistuttavat sinua. Onko monipuolinen? Mä otan ton positiivisella. Hei. Nyt katsotaan. Ensimmäinen playoff-peli sitten. Big boys need to be big boys. Artros voittajat jengissä. Ihan tykki runkosarja Ekholm. Loistavaa. 1-0. Toinen erä. Canucks 1-1. Mutta tää Canucks on hyvä. Siis tää oli yllättävän hyvä joukkue paperilla. Mä odotin paljon huonompaa Vancouverilta. Eli ei nyt lähetä takki auki siis yhtään tähän sarjaan. Mutta meillä on niin jäätävä runkosarja takana. On meilläkin syvä jengi. Meillä on Connor McDavid, Leon Draisaitl. Viime vuonna konferenssifinaaleihin. Mitä olisi voinutkaan olla? McDavid loukkaantuu. Tää jengi haluaa takas sinne. Ja tää jengi on nyt parempi. Ja Rone 2 minuuttia ennen loppua. Haisi jo ekan pelin voitolta. Ei mitään, jatkoille mennään. Kale. Kuka ratkaisee? Ei mennä vielä katsomaan. Eka playoff-peli vasta. 15. Onko Connor McDavid, Draisaitl? YV, liigan parasta ylivoimaa ja ei laita. Ei voi olla totta. Tämähän on totaalinen farssi. Keitsi. Tiukka peli, 41 vetoa Vancouverille, meillä 38. Vancouver tasoittaa vikan pelin lopussa ja voittaa jatkoajalla. Mutta ei mitään, se oli vasta eka peli. Mä en oo huolissaan, mutta siis tää oli yllättävän hyvä toi Vancouverin joukkue. Mennään suoraan Game 2. Ei mietitä se enempää. Ei tässä ole mitään mietittävää. Hei. Nyt äijät peliä vaan. Bring something on the table! Ensimmäinen erä. Noin, just näin. 3-2. Smith, Savoy ja Ekholmi. Missä on Connor McDavid? Missä on Leon Draisaitl? Teitä on huudettu. Toinen erä. Ja näin. 7-2. Noni. Come on. Nyt se tapahtuu. Eikö mä laittanut loukkeen päälle? Vai laitoinko? 3. erä. Tää oli easy voitto. Vähän nyt harmittaa, että me ei saatu sitä ensimmäistä. Olisi sarja 2-0. Aivan selkeä Game 2 voitto. Vähän ajattelinkin, että näin hyvänä joukkueella tommosen kirvelevän kotitappion jälkeen, niin hoidetaan kyllä toinen selkeästi. Mennään nyt kattoo. Eikö mä mukaan laittanut loukkeen? Ihan niin kuin mä olisin, ainakin niin kuin mun päässä mä laitoin ne päälle. Säännöt. Kato, laitoin. Kyllä loukit on päällä. Laitoin, jep. Noniin. Sitten, Game 3, Vancouverissa. Chillisti vaan. Me ollaan parempi joukkue tässä näin. Erän alkuvaihe on kaikista tärkein. Se määrää usein koko loppuerän tahdin. Ensimmäinen erä. Vancouver kotikaukalossa. 1-0 maali edestä. Ei tee meille helpoksi tätä. Toinen erä. 2-1 loistavaa. Bouchard ja Haiman ja 2 YV-maalia. Ai että on ihanaa, että meidän erikoistilanteet toimii. Ja Connor McDavid. Tervetuloa tähän ottelusarjaan. Chytil. Mutta Vancouver ei lähde helpolla. YV. Tehdäänkö lisää?
Olisiko kolmas YV-maali tähän otteluun? Tää on siis toi, että erikoistilanteet toimii, niin tää on niin killeri playoffeissa. Kyllä se on chatti nyt semmonen juttu, että se on semmonen juttu, että te rupeatte miettimään chatissa jo seuraava franchise-moden joukko, että nimittäin kannu on tulossa. Perkele, kun aina pitää mennä asioiden edelle, mutta nyt on hyvä fiilis tästä joukkueesta. Kunhan kaikki pysyy terveenä, nyt pitää koputtaa puuta. Siis aika vakuuttavasti voitetaan kuitenkin, mun mielestä aika hyvää Vancouver-joukkuetta. Neljäs peli, ensimmäinen erä. Näin, ja 1-0. Koriperi ykköskentässä. Toinen, mä aina innostun oikeasti ihan sikaa, kun jengi pärjää. Toinen erä, 3-1. Mut nyt on niinku vakuuttavaa tekemistä. Mennäänkö suoralla simulaatiolla kolmas erä? Ja kolmas erä, 3-1 voittoa. Come on, annetaan pienet toiveet. Siis sairas tekemistä. 3-1 ottelusarja, voisi olla jo sweepi. Vancouver jotenkin varasti sen ensimmäisen pelin, mutta mennään suoraan Game 5. Ei lähdetä ihmettelemään se enempää. Nyt laitetaan Vancouver niin sanotusti unille. Ensimmäinen erä. 1-0. Okei, Vancouver herää vielä. Nikishin. Toinen erä. 2-0. Minuutti kerrallaan. Saako Vancouver vielä Game 6 tästä? Mä kyllä sanoin ennen sarjaa, että Vancouver voittaa 2 peliä. Edmonton YV. Hei, YV on ollut... Jäi, Demko 0. Ehkä pieni jännitys saadetaan saada vielä. Okei. No mut Vancouver ei... Mä luulin jo, että Vancouver oli kuopassa, mut ne ei ollut. Taistelee vielä Game 6. Alright. Vegasi seuraavaksi. Jengi lähti mukaan mun hypeihin. Rupes huutaa jo franchise-jengiä ja me ollaan sekalta rundilta jatkossa vielä. Come on. Alright, Game 6. Noniin. Hei, vastassa on nyt taitava joukkue. On läpeensä taitava joukkue muuten. Heillä on liikkuva puolustus ja riittävästi hyviä hyökkäjiä. Hyvä tasapainoinen joukkue. He voivat pelata monella eri tavalla. Mut me ollaan vielä parempia. Noniin, Vancouver, me voitetaan vieraskaukalossa. Mun arvaus vähän niinku oli 4-2 Edmontonille tää sarja, niin nyt hoidetaan. Nyt mennään minuutti kerrallaan. Ja Zach Hyman. Me ei haluta sitä Game 7. Nyt niinku statement-voitto tähän. Ja heti ekalla minuutilla painetaan. Tää oli tärkeä ja Edmonton. YVlle ja just näin. Ei jäädä. Siis en tiedä teistä, mutta mulla ei ollut kyllä isoa stressiä, vaikka Vancouver voitti 2 peliä tässä. Hyvältä näyttää. Ja jälleen 2 YV-maalia. Savoi Perri ja Zach Hyman tekee. Bösser toiseen suuntaan. Okei. Toinen erä mennään suorilta. Toinen erä. Oi. Nurse Draisaitl Hyman. Ja kolmas erä. 7-3. Hei. Todella vakuuttava esitys ja toisella rundilla ollaan. Come on. Heittikö McDavid jopa viulua? Etkä sä tuu sillä viululla vielä! Noniin, kuka tulee seuraavalla kierroksella vastaan? Onko Vegas Golden Knights? Mitch Marner ja Vegas. Mehän voitettiin Vegasin viime kaudellakin toisella kierroksella. Mulla on kyllä luottoa, että Vegas hoidetaan. Mennään katsoa millainen joukkue Vegasilta löytyy. Eli Vegas Golden Knights, siellä on Hartel, Eichel ja Marner. On hyvä joukkue. Tosi samanlainen jengi, mitä Vegasilla on IRL:ssä, mutta ei ole yhtä hyvää 3. ja 4. kenttää, mitä oli Vancouverilla. Ei missään nimessä. Vissi oli loukkaantunut Demko. Niin totta, siellä oli Lankinen maalis, oot ihan oikeassa. Pakisto on hyvät 3 pakkia, mutta sitten ei riitä. Siis Vegas on vähän niinku keskeneräinen joukkue. Hyviä ja 82 harttimaalissa. Siis mä väitän, että se Vancouver-joukkue oli parempi kuin Vegas. Mitä chatti sanoo? Paljon päättyy Edmonton vastaan Vegas-sarja. Niillä on kyllä paras päästettyjen maalien keskiarvo pudotuspeleissä. Eli ne on päästänyt aika vähän maaleja, vaikka onkin pieni overall-veskareita. Mutta ei ole tämmöistä hyökkäysjuggernattia ollut vastassa. 4-0 Vegas just. 4-2-4. Oho, Game 7 jengi luulee. 3-4, 4-3. Okei, yllättävän paljon jengi sanoo Vegasia chatissa. Vegas vie vaan soripeessa, no niin. Ensimmäinen peli. Kyllä GM veikkaus, että me voitetaan 4-1. Vancouver vei meidät 2 peliä, niin Vegas vie 1, mutta nyt voitetaan tämä eka peli kotona, kiitos. Ensimmäinen erä ja 3-0. Ei riitä Vegasilla. Toinen erä. 4-2, okei. Pääs maalin päähän jo hivuttaa, mutta Corey Perry oli playoff-pelaaja. Kannatti ottaa Perry ennen tolvasta.
Siis Perry oli aivan loistava siellä ykköskenttää. Se oli iso haku, että Matisen Perry. Ei Tolvanen ollut ykköskentässä läheskään noin hyvä viime kaudella. Ja 7 minuuttia jäljellä game 1. Hetkinen, kuka kavens? Jack Eichel, vieläkö tulee Vegas? 3 minuuttia, 2. Viimeinen minuutti, 6 sekuntia, kamo. Loistava voitto, tätä me tarvittiin. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle, se on isku maaliin! Game, nyt ei niinku yhtään laitettu jännittää niinku toi äskeinen Vancouver ja hävittiin Game 1 himassa, mutta samalla lailla pidetään nyt tää Game 2 kotona. Me ei tarvitse mitään muutoksia, me ei tarvitse sekoilla enempää. Nyt vaan simuloidaan, katsotaan tätä taideteosta ja toivotaan, että jengi pysyy terveenä. McDavid, melkein 2 pistettä per peli playoffeissa. Ai että se haluu sen kannun, chatti. Se haluu sen mestaruuden. Toinen peli. Toinen pudotuspelikierros. Edmonton vastaan Vegas. Ensimmäinen erä. 2-1, loistava. Corey Perry ja Evan Bouchard. Toinen erä. Ja näin. 5-2. Connor McDavid, Leon Draisaitl ja Jack Hyman. Ja kattokaa, taas 4 YV-maalia. Siis tää ylivoima on aivan käsittämätön. Ja 3. erä. Näin. 6-3. Ei ole siis Vancouver laittoi meidät kovemmalle kuin tää Vegas. Ihan ehdottomasti. Hyvältä näyttää. Mutta edelleen koputetaan puuta. Niin näytti viime kaudellakin hyvältä ennen kuin McDavid loukkaantui sitten ennen konferenssifinaaleja. Game 3. Mutta nyt ollaan Vegasissa. Sarja ei kunnolla ala ennen kuin kotijoukko hävii ottelussa sarja. Ensimmäinen erä. 0-2. Kato, Vegas herää kotona. Vähän ehkä aattelinkin. Toinen erä. No mut, okei. Päästiin jo tasoihin, mut Mark Stone heiskasen tuhoa ja saa Vegasin johtoon ja ykkösketju. Ai että. Siis on ihanaa olla joukkueen GM, jossa on Connor McDavid ja Leon Draisaitl. Saat vaan 2 maalia perässä, eikä haittaa. 2 maalin johtoasemassa tuppaa käymään näin, jos alkaa löysäilemään. Niin, Vegasi löysäilee Edmonton McDavid ja Draisaitlin kanssa. Ja näin. Kaunistaa. 3-0 ottelusarjan johtoja. Onko sviippi? Mä annoin Vegasille 1 pelin ennen sarjan alkuun, mutta oliko jopa liikaa? Game 4 Vegasissa. Lähteekö Vegas unille? Ensimmäinen erä. 0-0. Toinen erä. 0-1. Okei. Saako Vegas vielä Game 5 tästä? Mä annoin Vegasille 1 pelin mun omassa ennustuksessa. No sieltä, okei. 3-0 Vegas. Aika selkeästi mennyt meille nuo edelliset, mutta nyt Vegas heräs Game 4. Ne ei halunnut sweeppiä tästä. 5-0, hei nyt äijät. Ei nyt liikaa anneta Vegasin nolaan meitä. Marnerin johdolla, se ei ole hyvä juttu. Mutta ei hätää, se oli vasta eka häviö, mutta ton jälkeen pitää vähän keskittyä tähän hommaan. Mutta me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Game 5. Mä luulen, että Colorado venaa meitä siellä konferenssifinaaleissa. Mennään katsoa pudotuspelikaavio, siellä se on, kato Colorado. Hävinnyt 2 peliä yhteensä playoffeissa matkalla konferenssifinaaliin. Me otetaan se revanssi oikeasti viime kaudelta. Nyt vaan se 1 voitto Vegasista. Mahdollisimman paljon, mikä reverse sweep incoming oli. Mahdollisimman paljon lepoa nyt vaan tarvitaan. Ei mitään tiukkaa sarjaa tästä missään nimessä. Ensimmäinen erä. 2-0 ja Connor McDavid haluu sen Stanley Cupin. Hovardin 4. Toinen erä. 0-2 ja minuutti kerrallaan 3. erä. Nyt naulataan tää. 18 minuuttia. Vegas YVlle. Nyt AV on ollut hyvä koko kauden. Ja Sergei Bobrovski. 38 vetoa. Sieltä meni eka sisään, mutta nyt vaan tiivis paketti tähän näin. Miettikää, että oli sitten Florida 2024 Stanley Cup-finaalissa Game 7. 2-1 johto 3. erässä. Juuri näin. Ja Bobby 0. Vegasilla 41 laukausta, eikä riitä. Come on. Noniin. Ja konferenssifinaalit. Kyllä tätä ollaan odotettu. Mä oon muuten täsmälleen arvannut noin molemmat sarjat. 4-2 voittiin Vancouver, 4-1 Vegas. Mä tunnen mun joukkue. Ja nyt on Colorado Avalanche vastassa. Eiköhän taas 7 pelisarja. Mennään kattoo kokoonpan. Nyt meillä ei ole yhtään loukkaantumisia ollut playoffeissa. Come on. Koputetaan puuta. Tämmöstä tuuria me tarvitaankin. Colorado joukkue. Nathan McKinnon, Nichushkin ja Kadri.
Landeskog, Neitsäs, Lehkonen. Hyvät 2 ekaa kenttää, niillä on matchaa nyt meidän staroihin. Tuolla McKinnonilla, mutta niillä ei ole 2 niitä. Neitsäs on pudonnut 88, mutta aika tasaiset 2 kenttää. Niillä on 3. ja 4. Hyvät roolipelaajat, mutta ei nyt mitään ihan ihmeellistä. Taves Makar on semmoinen pakkipari, mihin meillä ei riitä. Eli tässä Colorado ottaa edun. Mutta meillä on kyllä parempi 2. ja 3. pakkipari, ja Kulakkikin vanha Edmontonin pelaaja siellä haistelemassa tunnelmaa. Blackwood maalissa. Kyllä mä sanoin, että paperilla meillä on parempi joukkue, mutta mitä on chatti mieltä? Paljon tulee päättyä ottelusarja. Siellä on vielä oikealla keskiarvot playoffeissa. Meillä on enemmän tehtyjä maaleja, mutta enemmän päästettyjä kanssa. Colorado on päästänyt 1,9 maalia per peli playoffeissa, mutta YV meillä on 35%. Ja AV on kanssa ihan vähän parempaa. Toi meidän YV on aivan killeri. Toi on aivan killeri toi meidän YV. Viime vuonna Colorado sweeppasi meidät, mutta nyt on meidän aika, chat. Nyt on meidän aika. Mennään isolla. Tää on meidän aika. Is it time? Is it time? It is time. Game 1. Ja me ollaan vieraskentä. Meillä ei ole kotietua tähän nyt. Se olisi ollut iso se President's Trophy. Pisteestä ja kiinni. Ensimmäinen erä. Colorado 1-0. Colton. Ei hätää. Vedottu aika tasa. Me tiedetään. Mä luulen, että me voitetaan Game 7 tää sarja. 4-3 meille. Kamo. Toinen erä. 0-1. Missä meidän maalintekijät nyt konferenssifinaaleissa? Mä tiedän, että on kova jengi vastas. 1,9 maalia per peli päästänyt playoffeissa, mutta meillä on liigan paras hyökkäys. Kyllä me vähintään 2 maalia per peli, niin pitää pystyä tekemään. Hei, jos Colorado, mä ottaisin joka pelissä vastaan se, että Colorado tekisi vaan yhden. Nyt äijät oikeasti. Come on, Koriperi. Heräilee sieltä. Ja YV. Mitä keksi? 2 minuuttia. Minuutti. Viimeinen minuutti. Ylivoima. Ylivoimalla otetaan jatkoaika. Ei edelleenkään mennä katsoa Game 1 vasta, mutta mennään eteenpäin. Game 1 olisi kyllä tärkeä. 18 minuuttia. 15. 4. Colorado YV. Hyvä. Loistava tappo. 10 minuuttia ekaa jatkoaika. Mistä löytyy ratkaisija? Mistä se löytyy? Ja se löytyy täältä. Frederi! Siis 4. äijä löytää sen ratkaisevan maalin ja näin. 1-0 ottelusarjan johto. Oli käsittämättömän iso ja me varastettiin se kotietu. Tää meidän pitikin tehdä. Game 2. Isolla intensiteetillä Game 2. Nyt luulot pois. Ei mitään 7. Ei mitään 7 pelisarjaa. Me ollaan nähty IRL:ssä, mitä Colorado sulaa, kun ne hävii näitä ekoipelejä tässä sarjassa. Come on nyt. Ensimmäinen erä. Ja 3-0! Draisaitl 2 ja Evan Bouchard. Lisää vaan. Toinen erä. Antakaa niille sitä hyvää. 3. erä. Ja 6-1. Koriperi ja Connor McDavid. Hei, onks kukaan nähnyt Coloradoa tässä sarjassa vielä? Onko näkynyt missään? Missä on Colorado? Tää piti olla joku tiukka sarja. Ei näy missään. Turhautumisen ymmärtää täysin. Kaverit on palannut hienosti alusta lähtien, mutta joskus vastustaja vaan pääsee ylä. Älä jaksa. Girard loukkaantuu. No ei mitään. Meillä on pakkia laittaa tuohon tilalle. Okei, vähän ikävä nyt. Loistavan sarjan aloituksen jälkeen. Jensen 2. Kuka meillä on laittaa pakiksi tää? Heti kun innosta. Mut Shenni pelasi kyllä hyvin. Shenni pelasi kyllä hyvin tossa aikaisemmin. Meillä tällä kaudella. Et mä luotan kyllä Shenniin. Mikä täällä on rankkarikisa? Vapaa. No ei sillä nyt ole. Ei rankkarikisalla kyllä niin väriä. Ei onneksi pitkään pois. Älä nyt rupea ylimieliseksi. Sä et tunne GM Tammenpäätä. GM Tammenpää aina asioiden edellä. Noniin. Kamo. Katsotaan nyt. Luke Shen meni Vitsi meidän YV rikkoudu. Girardi on muuten pelannut ykkös-YVtä. Ei perkele. Toi on muuten paha. Girardi on pelannut ykkös-YVtä. Kuka me laitetaan ykkös-YV-viivaan? Oho. Okei, nyt on muuten roolia tarjolla. Kakkos-YVssä me pelaa pelkät. Laitetaanko suoraan oikeasti siis Darnell Nurse, kiekollinen pakki. Joo, laitetaan Darnell Nurse. Sekin saa +5. Luotetaan, nyt Nurse ottaa sen diilin sieltä. Ennenkin toiminut Edmontonin YV-pakkina tossa noin. Bouchardi oli siellä jo. 3. peli ilman Girardia. Milloin? Girard tuli 29. päivä takaisin. Mut kyllä me voidaan voittaa tää sarja ilman Girardiakin. Girard on loppusarja varmaan sivussa. Annetaan sille pari peliä nyt huiliin. Mut sit mä rupeen kyllä kyselemään sen perään, jos Colorado nyt rupee tulee jotain. Ensimmäinen erä. 2-0 johdetaan sarjaa. Come on, 2-1. Nelson ja Kadri. Me voitettiin molemmat pelit siis Colorado kotikentällä.
Se on hyvä alku sarjalle, mutta se ei riitä. Toinen erä. 4-3. Kamo, Perry, Smith ja Smith. Siis edelleen, mun free agenttihankinnat. Smith ja Perry. Kamo, haukkukaa vaan sitä GM Tammenpäät, mutta nyt on jengi kasas. 14 minuuttia. 3-0 ottelusarjan johto olisi ihan jäätävä, mutta Colorado YB me ei kyllä haluta. Mutta Colorado YB oli vaan 10% näissä playoffeissa. Ja onko siinä? 2 minuuttia, viimeinen minuutti. Ja Niklas Roy, älä jaksa! 36 sekuntia ennen loppua. Toinen jatkoaika. Ei mennä edelleen, mä tiedän, että tää voi olla iso. Ei mennä edelleenkaan katsoa, vaikka tää voi olla kyllä iso maali tää seuraavalta ottelusarjan kannalta. Noniin, 3-0 tästä nyt. 3-0. Colorado Kamo Auvella ja Ryan Nugent Hopkins. Törkeen isoja maalin pääs finaalista. No onpa vaikea peli. Come on. Pate, onpa vaikea peli ja 3-0. Me ollaan valmiit sinne finaaliin. Me ollaan ihan valmiit. Bobby pelaa kuin jumala tuolla maalissa. 9-2-9 torjuntaprosentti. Sviipataanko Colorado? Eihän Coloradosta ole mihinkään. Siis President's Trophy-kurse. Me oltiin ihan ylivoimaisesti 2 parasta joukkoa Coloradonkaan runkosarjassa. Meillä on Girardi pois ja silti dominoidaan. Ensimmäinen erä. Ja come on, Leon Draisaitl ja Evan Bouchard. Toinen erä. 3-2. Nyt naulataan tää. Come on boys. 10 vetoa enemmän. 3-2 johto. Missä on Colorado? Ei ole näkynyt tässä sarjassa. Ja Zach Hyman. Ja Darnell Nurse. Kuka sanoi, että on paskadiili? Sieltä se tulee ja Koriperi. Aivan jäätävässä playoff-vireessä. Päärynä haluu se Stanley Cup. Ja me sviipataan Colorado. Siis aivan käsittämätön statementti ennen finaaleja. Siis ihan käsittämätön. Nyt meidän pitää mennä kattoo, Ei vitsi! Mun piti mennä kattoo, nostetaanko me se pokaali siinä lopussa, se lännen pokaali. Nyt meni ihan ohi. Ei perkele. Sorry. Ei mitään. Mut me ollaan Stanley Cup finaaleissa. Finaalissa mennään kyllä kattoo joka peli, mikä menee jatkoajalle. Kuka sieltä tulee vastaan? Connor McDavid, Leon Draisaitl. 3. kertaa finaalissa. 3. kertaa finaalissa. Siellä on Florida tai New York Islanders tulos vastaan. Ekaa kertaa GM Tammenpään kanssa. 3-3. Olisiko Floridaa vastaan triipiitti? Se olisi kyllä hieno. Mä haluun se Florida. Tuokaa Florida. Me halutaan kosto Floridasta. Tuokaa se Florida. Tuokaa Florida. Okei, Chris haluu jutella. Joo, me ollaan Stanley Cup finaalissa ja johdon asennekin nousee tappiin. Loistava. No niin, tuleeko Florida? Tuleeko Florida? Ja onhan se Florida! Me halutaan Florida! Me halutaan Florida! Ai että! Ja Floridaa vastaan. Part 3, mutta nyt on GM Tammenpään joukkue. Miltä näyttää Floridan joukkue? Barkov, Reinhardt, Verheegni, Tatjuk, Lundell, Samokevich. Siis samat kusipäät täällä, jotka on kaatanut. Siis ihan sama joukkue, joka on kaatanut ennenkin Edmonton Oilersi. Forsling, Ekbladi. Mut pakistossa Sandin, Kovacic, pieniä muutoksia. Ei. Tatjuk, Barkov on siis hyvä puolustava jengi, hyviä Marchand kolmosessa, tasapaksu joukkue. Maalis, Kochekov, Skinner. Siis Stuart Skinner ja Kochekov, mutta meillä on se Bobby. Meillä on chatti Bobby. Nyt niillä on se Skinner ja meillä on se Bobby. Nyt tää on se ero nyt tässä sarjassa. Tehtyjen maalien keskerossa tähän asti playoffeissa. Me ollaan ensimmäisenä. Me ollaan joka osa-alueella parempia kuin Florida Panthers. Sillä ei ole mitään väliä, mitä on tapahtunut tässä playoffeissa tähän asti, paitsi Connor McDavid on siis aivan käsittämättömässä vireessä. 28 pistet 15 peliä. Draisaitlkin vaan 2 pistettä tulee perässä. Miten Ryan Nugent Hopkins on -4? Ekholm on +20 playoffeissa. Siis selittäkää. Mennään kattoo Floridan nippua vähän. Mä näytän ton Bobin torjuntaprosentin kanssa. Bobby on 926. Come on Bobby. Se oli iso hankinta. Mites Noniin, Florida Panthers. Miltä näyttää Floridan nippu? Kochekov ykkösveska. Yes, 91,5%. Ja Barkovi yli piste per peli, Tatsukkirain. Niin se on tasainen Florida. Floridassa ei ole mitään ihmeellistä. Joo, ketjut pitää tehdä. Mä laitoin ne parhaat ketjut tuossa, kun toi palasi. Niin. Joo, Peri pelaa ykkösessä. No näähän on ne ketjut, millä mä oon pelannutkin. Yes.
Ja meidän pelaajat on vaan kehittynyt kauden edetessä. Hopkins on noussut overalliin, Haiman on noussut 89, Perri 83, Hovardi 82. Kyllä tässä on Stanley Cup voittava jengi. Kyllä se on, nyt on Edmonton Oilers ja Connor McDavidin aika. Chat, veikkaukset. Nyt ottelusarja veikkaukset. Chatti. Millainen sarja tullaan näkemään? Edmontonin kolmas kerta, kun tää Stanley Cup-finaali lähde. Siellä on Floridan tie finaaleihin kaatanut 4-0 Buffaloon, 4-2 Torontoon ja 4-3 Islandersin. Siellä on ollut hikinen itä. Ja me ollaan kävelty länsi, vaikka olikin Colorado vastassa. Se voi olla Edmonton franchise-moden viimeinen jakso. Onko toisella kaudella mestaruus? Antakaa sitä hyvää. Ensimmäinen peli. Heti luulot pois nyt Floridalta. Ensimmäinen erä. 0-0. Toinen erä. Samokevic ja Verhaeghe. Ei perkele. Mä oon ollut molemmissa finaaleissa Floridan puolella IR:llä. Nyt on outo tilanne. Nyt ollaan Edmontonin puolella. Meidän kokooma joukkue. Ei tehdä YV:llä. Noniin, ja McDavid. Come on McDavid. Nyt pitää pelaa ne historialliset finaalit. Sä haluu hävitä 3. kertaa Stanley Cup-finaaleista vielä samalle joukkueelle. 4 minuuttia aikaa. 3, 2, 1. Ja Forsling tyhjii. Draisaitl vielä 13 sekuntia. No ei sentään riitä. Noniin. Florida varastaa kotiedun itselleen. Mutta me hävittiin Vancouveriinkin vastaan se Game 1. Ei hätää. Game 2. Mutta me tarvitaan tää 2-0. Me ei haluta tässä ottelusarjassa häviöllä. Ei missään nimessä. Mutta mulla on täys luotto. Kuinka monta kertaa tällä kaudella me ollaan hävitty 2 peliä putkeen? Ensimmäinen erä. 2-2. Nyt menee vähän liikaa maaleja jomiin. Mitä siellä Bobi tapahtuu? Et sen on vanhoille joukkuekavereille kannua haluu. Perri ja Janmark. Toinen erä. 3-2. Loistavaa Savoi. Noniin, naulataan tää nyt. Ja Edmonton YV:llä. Meidän YV on ollut loistava. Nyt on pitkä YV vielä, mutta ei naulata. YV. Siis nyt on jatkuvaa YVtä, mutta ei, nyt finaaleissa ei sit toimi. Come on Bobby nyt. Come on Bobby. Puolustus. Viimeinen minuutti. Ei päästetä Floridaa ja 1-1. Hikinen on sarja. Hetki pieni, mä laitan yhden viestin. Mä laitan Rämmerille viestiä, nyt tarvitaan Stanley Cup. Yes. Game 3. Kato YV-kokoonpanot, onko oikein. Kyllä mä oon mennyt noilla Coltsin YV:llä ja AV:llä siis koko kauden. Ja ne on toiminut ihan täydellisesti. Mun ei tarvinnut edes niinku vaikuttaa sinne. Täällä on McDavid, Hyman, Bouchardi. Draisaitl viivassa. Okei, ehkä Coach on itse asiassa muuttanut sitä, koska mun mielestä Girardi pelasi muuten tossa ykkösYV:llä aikaisemmin. Hetkinen. Se on muuten, voi olla, että se on muutettu. Nyt kun sanoit. Annetaan vielä seuraava peli aikaa. Mutta omituista. Koska eikö siinä Girardi nimenomaan muuten ollut? Mutta ei mitään. Game 3. Floridan kotikentälle. Sarja 1-1. Tarvitaan se ottelusarjan johto. Ensimmäinen erä. Ei haluta koko ajan jahtaa. 2-1, just näin. Edmontonilla on ollut vaikea saada ne sarjajohdot Floridaan vastaan finaaleissa. Perri ja Girardi. No niin, YV-maali tulee sieltä. Toinen erä. 2-2. Kyllä se on vaikea. Ei Florida on vaikea Edmontonille. On pään sisällä. 15 minuuttia. YV! Ei vitsi. Nyt ratkaisuhetkellä sit YV sulaa ihan täysin ja Florida YVlle. Mut meillä on 40 laukausta. Mennäänkö ekaa kertaa jatkoajalle Stanley Cup-finaaleissa? 3, 2, viimeinen minuutti. Kyllä. Kyllä se on semmonen aika, että nyt mennään kattoo. Tää on erittäin tärkeä peli tämän sarjan kannalta. Joko me siirrytään 2-1 ottelusarjassa johtoon tai Barkovi Florida. Nyt Connor McDavid. Ootte se kaikki aikojen jääkiekkoille? Ootko sä se maailman paras jääkiekkoille? Ei Barkov voi jokaisessa finaalissa alistaa. Mä yritän unelmaa saada ensi viikolla. Katsotaan saaks tarpeeksi kontsaa siihen. Olin kipeänä pari viime viikkoa. Mutta nyt fokus tähän. Draisaitl keskelle. Hakee kutiin, mutta ei lähde. Verhaeghe.
Laittaako Perri painetta? Painetta Perri sinne. Forsley. Verhegni Barkoville. Evan Bouchard. Puolustava maestro. Blokkaa syötä. Barkov vastaan McDavid. Kaksi sarjan tärkeät pelaajaa. McDavid. Mitä keksi? Connor. Loistava paine. Kato, se haluu sen kannu. Pelaa molempiin suuntiin. Corey Perry. Siinä vasta onkin pelaaja, joka haluu sen kannu. Alexander Barkov. Barkov keskeltä alueelle. Barkov pitää olla kiinni. Meillä on nyt ote tästä pelistä. Draisaitl. Sori, koira haukkuu. Koirakin on innoissaan. Koirakin haluaa nähdä Edmontonilla Stanley Cup. Bouchardi. Pikku muuvilla. Sieltä one-timeri. Ilmasta! Perri vetää ohi maalitolpalta. Mitä ihmettä päärynää? Mitä siellä tapaa? Nyt tarvitaan gluusita tästä tilanteesta. Corey Perry. Ikuinen Stanley Cup-finaali häviää. Ja siinä se... Siis ei voi olla totta! Corey Perry. No, mulla olisi vähän sama ilme, jos mä pitäisin tyhjistä ohi. Mitäs se maali? No, kiroilee siellä. Ei jumalauta. Perry. Missä vitussa sallit, kun tää peli alkoi? Bouchardi. Hei, nyt toi koira oikeesti. Nugent Hopkins. Haiman. Mitä keksi? Turpa kiinni, Kerttu. Hei. Sieltä jengi tulos himaa, ei ihmet, Kerttu huuto. Noniin, kolmosketju. Stanley Cup-finaali. Kane, Henrik ja Smith. Meillä on luotto kolmosketju. Meillä on kyllä niinku ihan sama mikä ketju me laitetaan tänne, niin mä tykkään. Frederikki ratkaisi yhden pelin jatkoajalla tossa viime sarjassa. Nurse. Kane, hyvä haku, Henrik. Hakee rystylä Juppo. Girardi, Henrik. Girardi. Evander Kane. Smitti! Ei. Siis voi perkele, toi koira menee tunteeseen nyt. Lundell keskeltä. Loistava koppi, Bobby, just näin. Toi pitää jäädä kiinni. Onko Bobilla vielä, siis, trollaako? Oli Floridan väreissä kamat vielä. Keini laidasta, ei pääse. Meidän pitäisi saada ykkönen nyt sisään. Pitäisi saada McDavid ja Draisaitlin viivaa. Darnell Nurse vetää, ei Juppo. Seth Jones. Okei, Tatsuk. Otetaanko vaihto? Ja Nurse pikkuniitillä, Tatsuk kumoo, just näin. Otetaan vaihto. Henrik, Nurse. Nyt hyppää isot äijät kentällä. Nurse. Darnell Nurse! Hieno syöttö. Miten löytää Nurse vielä toiseen aaltoon? Leon Draisaitl, mutta ei Juppo. McDavid. Anna mennä McDavid. Ite vaan. Ratkaise ite tää peli. Se Perri ei tee maalia McDavid. Se näit varmaan siinä viime jatkoajan alussa se Luostarinen. Loistava koppi Bobilta. Nurse laittaa Luostarisen laittaa. Meillä on kyllä pieni ote tässä näin. Molemmilla on paikkoja, mutta meillä on enemmän kiekkoa. Corey Perry, oikeat sisään. Ykköskentä Kreider. Hei, nyt pitää Perri päästä finaaleiden tasolle. Perri paskoo housuu tosi paikassa. Leon Draisaitl. Perri iholle nyt. Taistele Perri. Nyt pitää saada se. Perri menee vaihto. Ei mitään. McDavidkin hyppää vaihto. Me ei ole yhtä vaarallisia kuin meillä ykköskentällä, mutta meillä on silti syvä jengi. Syvin jengi, mitä Edmontonilla on ikinä ollut. Savoi. Maali, se olisi ehkä ollut Haimani, mutta Savoi ei löydä lättyä. Forsley. Täyttä painettavaa, just näin. Ei anneta Florida hengittää. Samanlaista karvaus, mitä Floridalla on aina Edmontonia vastaan. Tatsuk heittää syvää. Tatsukkikin vähän jännittää. Nyt oli farssi. Nyt oli huono syöttö Ekholmilta. Forsley. Ekblad. Keskusta tiiviinä. Bökvist. Forsley. Loistava blokki. Tarvittais vaihto. Meidän kakkoskenttä ei ole nyt hereillä. Paitsi on hyvä. Nyt mä teen semmosen movie, että mä laitan nyt ykköskentän ja mä otan aikalisä. Mä otan nyt rehdi aikalisä. Meidän ykkönen ratkaisee tämän pelin nyt. Siellä on Floridan 3 vastas. Mä otan yllättävän aikalisä ja matchup edun tähän näin. Meidän ykkönen vastaan 3. Mikä on mielipide, kun Vegas pääsi finaaliin? No perseestä. Viimeinen jengi, minkä mä olisin halunnut nähdä finaalissa. Tarvii, kun Colorado loukkaantui pari pelaajaa. Bouchard ja Marchand yhä siellä. Kunin. Bobby oli vähän väärin sijoittunut, onneksi se uponnut. Noniin, ja Draisaitl. Nyt pitäisi McDavid löytää. Keskialueelle pitäisi saada vaan McDavidille kiekko ja hanaa. Pelikirja pitäisi olla selkeä. Corey Perry. Melkein niinku, periotteet on ollut semmosia, että pitää miettiä kyllä Perry ykkösketjun vaihto. Paikkaa loppusarjasta se rupeaa menestys tulee. Painettavaa. Ai, että toi seuraava maali tulee olemaan iso. Meillä on 47 vetoa, hei. Ja Floridalla on 29. Me ollaan parempi joukkue tällä hetkellä, mutta se ei aina riitä.
Montrealkin voitti IRL:ssä Game 7 9 vedolla Tampaa vastaan. Ja Sam Bennett päästetään kävelee, loistava Bob. Raitapaita, ei missään nimessä on maali. Ei missään nimessä on maali, hei. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Bennett maalille, Bobby torjuu. Mistä johtuu, että maali hylätään? Onko maalivahdin estäminen? No, se nyt ihan törkeä. Mies käy lämpöisenä tuomiosta ja taidan olla samaa mieltä hänen kanssaan. En oo samaa mieltä. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Just näin, ei maalia. No goal, no goal. Setelit on löytänyt tuomarin tasku. Ja jatkuu. Kakkosketju on ollut huonota jatkoa. Ja Savoy Hopkins Haimo. Viimeksi oltiin omassa päässä, kun tää kenttä oli kentällä. Nyt pitää saada peliä toiseen suuntaan. Kato heti, ja siellä on Barkko Floridalla jäällä. Forsling, Barkko pitää saada kiinni. Loistavaa Nurse. Vitsi Nurse on ollut iso. Pari ihan jäätävää niitti. Mitä keksii Darnell Nurse? Melkein ansaitsee jopa 9 millin diilin tällä hetkellä. Ja Florida heittää pitkä. Jes, kakkos hyökkäysketju ja kakkospakkiparki. Isoin farssi historia. Mitä siellä nu huudetaan? Hopkins vastaa Haiman. Hopkins vastaa Barkov. Barkovilla on paremmat aloitukset. Forsling. Reinhardt. Viimeinen minuutti toista jatkoaikaa. Reinhardt laidasta sisään. Savoy. Nyt pitää saada pois vaan alueet. Mä melkein haluaisin sen ykköskentän kanssa. Katsotaan. Joo ei. Kakkoskenttä nyt ajaa aivan vaan miinaa. Luostarin. Forsling ampuu. Vähän pelotti, mistä kiekko menee blogista, mutta ei hätä. Katjovi. Haiman menee sinne. Haistele Haiman. Nyt ykkösketju. Mä vaihan kiekon kanssa, Girardi. Ja jengi menossa vaihtoon. Nyt nopea vaihto. No ei mitään, Edmonton. Florida jännittää. 25 sekuntia jäljellä ensimmäistä jatkoaikaa. Toinen jatkoaika lähellä. Marner ei suorittanut Torontossa. Ei sitä ota mikään pois. Ei se olisi Torontossa varmaan ikinä suorittanutkaan. Edelleen mä sanoin, se oli oikea päätös Toronton luopua siitä. Ja se oli hyvä kans Marnerille. Mä oon sanonut sen 1 000 000 kertaa. McDavid. Molemmin puoli hyvä. Ja Kotseko torjuu. Me saatiin McKenna. Toronto-fanit on ihan iloisia. Sitten ei kyllä oo jos... on kyllä ikävä, jos Marner nostaa kannu. Henrik vastaa Lundell. Henrik viiva. Statsni. Smitti ja Ryan Smitti! Free agent hankinta. Käsittämättömän iso maali. Noniin. Edmonton Oilers. 2 voiton päässä Stanley Cupista. Ootko tietoinen, että Marner otti joukkojen Stanley Cup-finaaliin? Just. Selkeä maali, pakkityös mokkeen päin. Hei! Mitä selkeä maali? Ei nyt yhtään ruveta, hei. Heti kun GM Tampepää menestyy, niin täällä rupee jengi inisee, että on maksetut tuomarit. Nyt Game 4 ja sarja 3-1. Kamo Edmonton, ensimmäinen erä. Just näin! Tuokaa se Stanley Cup, toinen erä. Tuokaa se Stanley Cup ja Connor McDavid. Vitsi oli iso voittaa toi viime peli jatkoajalla. Ja Connor McDavid haluu sen Stanley Cupin. Hei, maltti nyt. Ei suleta 4-0 johtoa tässä tilanteessa nyt. Stanley Cup-finaaleissa, 2-1 sarjajohossa. Maltti. 5 minuuttia kellossa. 1 peli. Me ollaan yhden pelin päässä. Ja loukkaantumisia ei näy. Girardin loukkaantuminen on ainoa, mikä pitänyt kestää. Tuleeko chatti Stanley Cup seuraava peli? Olis kotikaukalossa. Floridaa vastaan. 3. kerta toden sanoo. Se vaati vaan se oikea GM. Minuutti kerralla. Come on, nyt big boys. Big boys need to be big boys. Ei anneta Floridalle mitään eloa tähän sarjaan enää. Ai, ja Luostarinen. Florida ei luovuta helpolla. Florida. Ja Brad Marchand. Hei, äijät nyt, joka jätkä nyt peliä. Ei olla vielä voitettu yhtään mitään. Takit kiinni nyt! Takit kiinni nyt. No? Mut me syödään se paska, ei se mitään.
Syödään paskaa ja Noustaan mennään vielä, eteenpäin. noustaan vielä. Me pystytään tekemään 3 maalia tässä pelissä. Älkää päästäkö meitä Florida YVlle. Älkää liigan parasta ylivoimaa. Evan Bouchard. Tehdään vielä maali tähän näin. Hiivitään maalin päähän Floridasta 3. erään, niin olisi jännitys päällä, mutta Matthew Tkachuk. Okei, 3. erä. Noustaanko vielä? Vai saako Florida tästä Game 6 vielä kotikentälle? Ei se tuu Floridaa vastaan, ei tuu helpon. 10 kellossa. Me oltiin kyllä hyviä Floridan vielä. Me voitettiin molemmat pelit Floridan kotona. It's not fucking good enough. It's not good enough. Nyt McDavidin pitää räjähtää, hei. McDavidin pitää räjähtää nyt pukuhuoneessa. Oikein. Noniin. Connor McDavid. Nyt tarvitaan McDavid. Angry. Nyt tarvitaan McDavidiltä. Nyt tarvitaan huuto. Hetki pieni, mä laitan täältä manuaalisen palopuheen meidän joukkueelle. Mä voin näyttää video, koska varmaan tulee copyright, mutta nyt heitetään tosta. Game 6 ja Stanley Cup. Se on saatavilla. Noniin. Right fucking now! Right fucking now! Come on, Connor! Right fucking now! Laitetaanko vielä? Now! Right fucking now! Right fucking now! Nyt se kannu nousee, come on, Game 6, Connorin puheella, Connor sytyttää orkesteri. Sit mennään. Right fucking now, ensimmäinen erä, minuutti kerralla ja Florida YVlle. Come on boys, tarvitaan ensimmäinen. Haluuks sä McDavid sen kannu? Ensimmäinen erä, 0-0. Ei nyt mitään Game 7. Me halutaan voittaa tää Floridasta. Me halutaan nähdä niitten Florida-faneja itkeminen. Pelaajia. Me halutaan nähdä, kun ne pettyy. Samalla kun Florida voitti Edmontonin kotona 2024. Me halutaan nähdä se sama toiseen suuntaan. Meillä on 8 vetoa! Herätys nyt! Ja Statsni! Siis kaikista pelaajista Statsni. 10. Parkku vielä paremmat puheet. Puhuuko se Parkku edes mitään? Ja Connor McDavid! Right fucking now! Ja 3-2 Florida. Ja Zach Hyman! Me otetaan tää kannu tänään. Me halutaan tää tänään. Aktiivisella pelaamisella. 8 minuuttia. Nyt on kannu lähellä. Nyt on Stanley Cup. Mikä minuutti on pakko vielä katsoa, mutta nyt on kannu lähellä. 5 minuuttia. 4, 3. Florida YVlle. Viimeinen minuutti. Nyt mennään kattoo kyllä. Huhhuh. Isit time. 2 maalin johto, minuutti 30 jäljellä. Tätä ei voi enää sulaa. Mikä tarina. Ekalla kaudella McDavid loukkaantuu konferenssifinaaleissa 4-0 ulos Coloradolla. Voitetaan 4-0 Colorado konferenssifinaaleissa. Ja Florida. Tää on oikein, että tää Floridaa vastaan nyt. Florida YV on lopussa. Adam Henrique. Mitä keksi? Adam Henrique. Seth Jonesille. Verhaeghe. Reinhardt. Ekholm. Nurse. Tyhjä maali Floridalla. Floridalla on tyhjä maali. Ja Ekholmi heittää. Laittaa levyyksi. Mihin laittaa Nurse? Hei Nurse, nyt malttii tähän homma. Maali edusta, tiivis edusta. Stanley Cup on tulossa. Evander Kane ja Henrik. Come on! Ai että. Huhhuh. Edmonton Oilers on tehnyt sen. Connor McDavid on tehnyt sen. Uskotteko kotona? Toisella kaudella. Eihän siellä tarvinnut pölli kuin niitten veskari. Just näin. Hei Edmonton. Sergei Bobrovski, sinne niin. Ja Stanley Cup on teillä ja Connor McDavidilla. Ja oli siis aivan käsittämättömän hieno kausi. Ja ei ollut, siis eihän se Stanley Cup ollut ees niinku
Ja kattokaa nyt, kun se McDavid tulee. McDavid on tehnyt se. Eihän se Stanley Cupin menetys, ei se ollut edes lähellä. Ei yhtään Game 7 playoffeissa. Tuokaa se kannu, tuokaa se meille. McDavid haluu se, GM Tammenpää haluu se. Tuomareilla voittaminen ja Florida-fanit kitisee. Nyt ei kitinä tauta. Ja McDavid laittaa päätä rintaan niinku Teemu Selänen konsanaan nyt. Sieltä se iso on tulossa. E3. 5, 4, 3, 2, 1. Ja Connor McDavid. Siinä se on. Historian yksi parhaista jääkiekkoilijasta, mä sanon. Tän hetken paras jääkiekkoilija. Saa sen, minkä se ansaitsee. GM Tammenpään johdolla. Voit kiittää McDavid GM Tammenpäätä. Vihdoinkin GM Tammenpäälle onnistuminen franchise-modessa. Ei herran jumala. Tätä on odotettu toisella kaudella jo kannu. Ekalla kaudella konferenssifinaaleihin. Ai että mikä franchise-mode. Tätä ei tarvii vetää tämän pidemmälle. Ja Connor McDavid, 36 pistettä. Kattokaa sitä Connoria. Se on erittäin ansaittu Conn Smythe ja sieltä se saapuu. Stanley Cup. Ja kyllä on yksi ja sama mies, kuka rupee tän nostaa. Nyt McDavid. Mitä saa nyt tehdä? Nosta se kannu eka. Ja McDavid. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Tehtiin se, mikä pitikin tehdä. Nyt näet, kuinka veteraanit suoritti. Joo, kyllä veteraanit oli niinku siis... Perri, kuinka monta maalia playoffeissa. Mitti jatkoaika maali Game 3. Siis, ja se on Kori Perri, joka saa toisena tämän kannun! Se on pitkä finaalihäviäjä, mutta sieltä se tulee. Perri on ansainnut täällä. Ai että, benchi olisi ollut kontsaa. Voidaan ottaa johonkin toiseenkin se. Se on silleen hieno itsensä ylityskin kyllä, mutta en mä kyllä sitä ikinä tekisi ilman mitään. Ja se on Bobrovski! No niin, chatti. Hei, seuraava franchise. Voitte heittää jengiä. Mitä te haluatte? Ja kertokaa vähän, millaisia sääntöjä te haluaisitte, minkä joukkueen ja minkä rangaistuksen. Antaa nyt ihan vapaasti. Mä en oo miettinyt seuraavaa vielä yhtään. Sen verran mä sanon, että mä annoin jäsenien päättää tän, että vedääks mä Fillillä vai Edmontonilla tän. Filli olisi ollut, niinku, se olisi ollut 8 kautta joka tapauksessa. Siinä olisi ollut raja, että vaan yli 190 senttisiä pelaajia. Tai niitä pitää olla yli 10 joukkueessa. Eli tuodaan niinku Fillin prime-aikoja tuhoaminen takaisin. Mut joo, kertokaa ihmeessä, mitä haluatte nähdä. Yli 35 V-pelaaja. No se olisi vähän liian vaikea. Matthewsille se kannut on. Me ollaan tehty se jo. Videomuodossa 24. Ja sit toi McKenna simulaatio oli vähän niinku Toronto franchise modi tietyllä tapaa samalla. Torontoa me ei tehdä. Right fucking now! Se tuli McDavid. Se tuli! Nyt ei tarvi huutaa. Nyt voi huutaa ilosta. Siinä se on. Pelkkiä eurooppalaisia pelaajia. Tonkin mä oon tehnyt jo. Euro Big Boys franchise. Pelkkiä suomalaisia Tammenpää sinne. Pelkät suomalaiset on liian vaikea, koska mä oon yrittänyt kaikki aikojen leijonatkin laittaa franchise-modeja ja ne kai voita kannu. Tai sit pitäis mennä draftin kautta aika isosti kanssa. Heleniuksen Stanley Cup. Utah-haaste. Detroit, 3 venäläistä, Carolina, Devils, San Jose. Nyt tulee tosi paljon. Ei näy mitään niinku samoja joukkueita siellä. Kraken. Mut joo, mä katson vähän mitä te laitatte tonne chattiin ja sit kommentteihin katsotte jälkikäteen, niin kommentteihin tän jälkeen. Sit kertokaa mulle vähän kans niistä säännöistä. Ja jos olette samaa mieltä jonkun kanssa, niin painakaa kans upvoteen niihin kommentteihin, niin mä näen sitten, että jengi on samaa mieltä. Ja sit sit katsotaan millä mennään.
Mutta hei, ensi viikolla ja seuraava franchise. Tää oli vähän lyhyempi, mutta se on hyvä, että nämä franchiset on vähän erilaisia. Ja muutenkin tää Edmonton. Ehkä näissä valmiiksi contender-jengeissä, niin näitä on turha vetää mun mielestä pitkään. Kun ei siinä ole mitään semmoista niinku rebuild-prosessia ollenkaan. Että me tullaan niinku suht valmiiseen pakettiin. Kattokaa tätä jengiä niinku loppujen lopuksi, että tässäkin käytännössä piti vaan rakentaa niinku starojen niinku tämän rungon tähän ympärille. Hopkins, Ekholm, Savoy, Smitti. Smitti oli -7 playoffeissa, no mua ei kiinnosta. Hovardi, Janmarkki. Yllättävän huonosti kolmas pari pelasi. Siis Nursekin -4, Girardi -6. Girardi ei ollut kyllä. Mä luulen, että me oltais voitettu kannu ilman Girardiakin. Mutta ei se nyt huono trade ollut kuin kannunnos kuitenkin. Ja Sergei Bobrovski oli kyllä stara. 16 voittoa, 21 peli, 929 torjuntaprosentti. Detroit ja Patrick Kane ei vaiheta. Detroit tulee kyllä seuraavaa, sanotaan, että 3-4 franchisea mä sanoisin. Detroitia mä oon miettinyt pitkään. Se voisi olla ihan siisti. Onnenpyörä niillä jengellä, mitä et ole vielä tehnyt. Joku NHL 12 GM-vuode. Okei, no toi olisi villi. Periaatteessa kesälle voisi jotain tommoista oudompaakin kehitellä. Mutta kertokaa ideoita, jos olette samaa mieltä tosiaan muittenkin kanssa. Noniin, hei, eiköhän siinä. Katsotaan kauden palkinnot vielä ja mä lähden sitten, päästän teidät pois täältä ja mä menen korkkaan champagnepullon tuolla yläkerrassa. Hyvä jätkät! Edmonton Oilers, Stanley Cup-mestari, Artros, Connor McDavid, Hartti, Connor McDavid, ottaa sen mikä ansaitsee, Norris Makar, Lady Big McKinnon, Dvorsky Calder, Conn Smythe, Connor McDavid, Blackwood Vesna, olisi voinut olla kyllä Mr. Bobrovskikin, Jack Adams Myysi, olispa GM of the Year, missä on Executive of the Year? Se olisi GM Tammepää. Sebastian Aho toinen selkkäputkea, terve. Ted Lindsay, Connor McDavid, Maurice Richard Draisaitl. Oli kyllä. Oli dominoiva kausi. Alright. Hei. Ei mitään. En tiedä, onko NHL 27 GM Connected. Enkä saisi kertoa, vaikka tietäisinkin. Olisi kyllä hieno. Se olisi hienoa. Noniin. Tammenpää AHL-joukkojen maalilla. Tammenpää drafti. Alright, hei. Palataan huomenna Kisastudion parissa ja ensi viikolla franchisea. Antakaa mulle tosiaan ideoita. Mä laitan 2 suosituimpaa ideaa jäsentä äänestettäväksi. Niin, niillä mennään. Alright, hei. Ei mitään. Palataan seuraavan kerran. Se on Stanley Cup. Tuntuu hyvältä. Kiitos kun katoitte. Ja moro. Näkemiin. McDavid, Stanley Cup-mestari.